Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Niin kuin kuvasta näkyy, meillä on spessujakso tiedossa, meillä on täällä vieras ja kuunnellaan kohta, että mitä hänellä on sanottavana. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä, Jukka ja Werneri Pulkkinen myös tällä kertaa keskustellaan markkinoista ja ehkä mahdollisesti siitä, että miten susta tulisi parempi treidaaja. Mutta kaikki ei välttämättä Werneri sua vielä tunne, niin haluaisitko antaa pienen intro itsestäsi? Meillä varmaan on vaan jonkin verran tietoa susta, niin annetaan mieluummin vieraan itse esitellä itsensä. Kiitos ensinnäkin, että sain tulla jaksoa ja omasta puolesta kanssa kaikille katsojille terveiset. Tosiaan Inderesillä yhteisön rakentajana, toiminut nyt reilu 6 vuotta. Toimin meillä myös foorumipoliisina, eli moderoin muun muassa Inderesin foorumia. Teen paljon toimarihaastiksi. Ehkä Tubesta monille voi olla tuttu Wernerin Vartti-sarja, joka ilmestyy noin 2 kertaa viikossa ja käy osakemarkkinaa yleensä makrotasolla semmoisen enemmän hotlaaja-sijoittajan näkökulmasta läpi. Sähän et varsinaisesti ole niinku mikään treidaaja. Meillä on ehkä täällä niinku Traders Clubissa ehkä enemmän just tämä treidausnäkökulma ollut, mutta tämä on ehkä rikkaus, me saadaan näitä. Meillä on ollut erilaisia sijoittajia muutenkin ennen täällä, ja me ollaan ehkä nyt Jukan kanssa yritetty kasvattaa partaa, että sulla olisi vähän kotoisampi olo nyt täällä niin ympäristössä näin. Ollaan ihan ok duuni ilmeisesti. Sullakin on makeasti kyllä toi hyvän näköinen. Teillä on vähän samalla tavalla väriääntynyt toi parta. Joo, mä tykkään tuosta väristä. Ei sieltä harmaantumaan, mutta vaaleantumaan. Hyvä sävy. Kypsä aikuisen sävy, joo. Mutta onko sä itse tutustunut siis treidaamiseen millään tasolla? Kun sä oot ollut jossain ehkä meidän noissa treidaus tommosissa pläjäyksissä mukana, mutta onko sä ollenkaan niinku tutustunut tähän aiheeseen? Hyvin pintapuolisesti, mutta mä oon ensin lukenut sen sun treidausoppaan. Ja treidaaja on melkein mahdoton olla törmäämättä joka päivä, jos seuraa vähänkään aktiivisesti sijoituskeneen. Eli vaikka en ole ikinä itse varsinaisesti treidannut, riippuu toki varmaan miten treidaamisen määrittää, että en ole ehkä päivätreidannut. Voihan olla, että monet sijoitukset on jäänyt vaikka alle vuoden mittaisiksi, niin onko se sitten vähän pidemmän aikavälin treidaamista, miten se haluaa määritellä. Mutta sanoisin, että pintapuolisesti kuitenkin sen tunnen, jossain määrin ainakin. Loistavaa. Puhutaan tänään tosiaan enemmän ehkä niin makroasioista, yleisesti siitä, että miten sä näet osakemarkkinan tällä hetkellä. Että kun katsoo sun viikoittain ilmestymiä videoita, niin huomaa kyllä usein, että varmasti osittain seurataan niin kuin samoja datalähteitä ja kavereita Twitterissä, mutta hirveän usein esiintyy samoja graafeja ja samoja poimintoja tulee, että siinä mielessä varmaan niin kuin paljon omissa mielissä pyöritellään näitä samoja asioita, mutta hyvä saada välillä myös vähän erilaista näkökulmaa kuin tämä mun oma näkökulma. Toivottavasti me ollaan jostain asioista myös eri mieltä, niin saadaan ehkä vähän jotain debattiakin. Se on kevyt fight tähän. Kyllä. Et jos mietitään ihan yleisesti, niin mikä sun näkemys osakemarkkinoista on tällä hetkellä vuonna 2023, kun siirrytään helmikuusta maaliskuuhun kohta, että tuntuu siltä, että porukka on aika eri leirissä tällä hetkellä. On tosi karhuisia ihmisiä, on tosi härkäisiä ja sitten on paljon siitä välimaastosta, jotka ei yhtään tiedä, mihin markkina on menossa, koska niin kuin tulee niin erilaisia signaaleja. Osa sanoo, että ollaan varmasti menossa taantumaan ja tulokset droppaa. Osittain näyttää siltä, että talous onkin reboundaamassa uudestaan nousuun. Et mikä on sun oma semmoinen niin kuin yleinen näkemys tässä alkuun ja ehkä pureudutaan sen jälkeen tarkemmin slaidien kautta siihen vielä. Tämä oli hyvä tuo alustus, kun tarkensit tässä helmi-maaliskuun vaihteessa, koska näitä videoitahan saadaan katsoa paljon myöhemmin ja näkemys. Mä itse pääni sisällä mä oon melkoinen tuuliviiri, että mä en ihmettele itse, että mulla saattaa päivän sisällä näkemys vaihtua vaikka 7 kertaa markkinasta. Se ei toki tietysti välittömästi välity, vaikka se mitä tekee osakesalkussa. Mä yritän vähän filteroida sitä, että vähintään pari työunet pitää aina nukkua ennen kuin tekee. Mutta ehkä markkinanäkemys, jos lähtisi ehkä viime syksyn kautta, silloin mä olin aluksi kesällä vielä tosi varovainen, mutta sitten syksyllä tuli itse osteltua tosi paljon osakkeita. Pitää vielä muuten tarkentaa, tämä on mun oma henkilökohtainen näkemys. Inderesillä ei ole varsinaisesti niin kuin virallista markkinanäkemystä, mutta ehkä sallitaan tämmöinen omien näkemysten heittely hyvin hiha perustein. Syksyllä ostelin itse tosi paljon osakkeita. Silloinhan markkinalla moni venäs suorastaan sitä stagflaatioskenaariota, eli talous hidastuu tai menee jopa taantumaan ja samaan aikaan inflaatio korkealla. Ja niin kuin historiasta tiedetään, niin sehän on osakkeelle ehkä se myrkyllisen skenaario, sulla tulee tulokset alas, mutta korot on ylhäällä. 70-luvun stagflaatiossa osakkeiden, jos puhutaan siitä P-luvusta, niin hän painui johonkin 8 lopulta, eli suunnilleen puolet halvempi, mitä pörssi tällä hetkellä.
Mun mielestä syksyllä moni yhtiöihin ladattiin sellaisia odotuksia, että nyt yli lopettaa kasvun seinää ja silti ne olisi ihan ok sijoituksia, niin silloin oli hyvä ostaa. Sitten tässä on oikeastaan alle puolessa vuodessa muuttunut tosi radikaalisti tilanne. Osakkeethan on noussut indeksitasolla se ehkä 10%, mutta monet yksittäiset firmathan on noussut yli 100% helposti. Ja samaan aikaan talouskuva on muuttunut, että stagflaatiosta ei enää puhu kukaan, ja talous, jonka silloin piti mennä taantumaan, niin sehän on itse asiassa kääntynyt yllättävän kuumaksi. Että talousdatahan viittaa, toki aina voi kaivaa jonkun mittari, joka puhuu taantumasta, mutta tällä hetkellä näyttää siltä, että ollaan itse asiassa semmoisessa syklin tosi kuumassa vaiheessa. Jos katsoo vaikka työllisyyttä, varsinkin Yhdysvalloissa, mutta myös Euroopassa, missä toki rakenteellisesti työttömyysaste on vähän korkeampi. Mä sanoisin nyt, kun osakkeet on nousseet, ei ole enää semmoisia ilmeisiä aliarvostuksia tarjolla. Mä en ole missään nimessä super härkämäinen nyt, että tavallaan sellainen onnella-skenaariohan olisi, että inflaatio vaan jäähtyisi mystisesti ja silti tuloskasvu jatkuu ja korot laskisi. Silloin voisi olla bullish, mutta se upside varmaan jäisi, kauhean finglish-termejä, mutta se potentiaali ylöspäin jäisi varmaan aika vähäiseksi. Ja sen sijaan on paljon riskejä, jos ne realisoituu, niin sitten tulee lunta tupaa. Mä sanoisin, että ainakin tälleen holdajan näkökulmasta, niin mun mielestä nyt on hyvä hetki olla tekemättä mitään, tai ehkä myy jotain osakkeita, jos on varsinkin tullut virhesijoituksia, niin aina tämmöisessä tilanteessa on hyvä putsata sitä salkkua ja pitää se terveenä, että siellä on arvoa luovia yhtiöitä, eikä semmoisia onnettomuustapauksia, niin ehkä hyvä hetki tarkkailla. Mutta en ole myöskään siinä ultra karhuleirissäkään. Niitä karhuskenaarioita on ihan fantastisen helppo kyllä maalailla, ja niillä saa aina paljon huomioon, kun ne on niin dramaattisia, mutta en ehkä ihan siihenkään leiriin taipu. Joo, tosiaankin osakemarkkinat on sieltä lokakuun pohjista noussut aika nätisti. SP500 taitaa olla nyt semmoinen 13% sen pohjan yläpuolella. Se on tullut vähän yli 5% nyt alaspäin sieltä helmikuun huipuista kuitenkin. Eli jonkunlainen korjausliike on nähty ja tässä näkyy niin kuin vuoden alusta tuottaja eri markkinoilta. Jos miettii osakkeiden ulkopuolelta vaikka, nyt kun velkakirjoista ja koroista ylipäätänsä alkaa pikkuhiljaa saamaan jotain tuottoa, ja ne on pitkästä aikaa ainakin jonkunlainen vaihtoehto osakkeille, vaikkei ehkä vielä reaalituoton näkökulmasta kuitenkaan, koska inflaatio on niin korkeata, onko sulla omat sijoitukset täysin pelkästään osakkeissa, vai onko sulla jotain muita omaisuusluokkia, ja miten ylipäätänsä näet niin kuin korot tai muut omaisuusluokat sijoitussalkun näkökulmasta? Itse harrastan lähinnä oikeastaan vaan suoria osakesijoituksia. Se on ollut, mä oon nyt... Tämä ei ole maksettu mainos siis millään tapaa. Että niin joo. Se on hyvä tarkentaa tässä vaiheessa. Mä oon sijoittanut nyt vajaa 14 vuotta ja osakkeet on käytännössä aina ollut se juttu. Pitäisi ehkä yrittää vähän opiskella enemmän muitakin. Toki tulee pintapuolessa seurattua ja tähän ei varmaan niin kuin omistusasuntoa ei ehkä silleen mielletä sijoituksessa kuitenkaan tässä kontekstissa. Mutta mitä noihin korkoihin tulee, niin korothan alkuvuodessa, kun korot laski, niin hän tuotti hyvin. Nythän on itse asiassa ainakin muistaakseni Bloomalla oli se Global Aggregate Index bondeille, niin se oli antanut taas kaikki tuottonsa pois. Että tähän ei ollut velkakirjasijoittajille sinänsä niin hauskaa aikaa, kun korot nousee, niin velkakirjan arvo laskee tosi rajusti. Mutta kyllähän noista koroista saa, jos unohdetaan ne reaalituotot, koska monet ihmiset miettii asioita vaan silleen, miten ne nimellisesti ruudulle lävähtää, niin kyllähän koroista saa ihan hyvinkin vakavaa tuottoa tällä hetkellä, että tietysti suomalaiselle se tarkoittaa korkorahastoja, niitä on ihan överisti täällä kattonut, mutta kyllä niistä alkaa saamaan jo hissukseen jotain. Jenkeissä varsinkin niin 10-vuotisesta, mikä on sellainen ehkä maapallon finanssimarkkinan sanon niin kuin vetovoima, niin kun siitä saa sen 4%, niin se on mun mielestä hyvinkin kilpailukykyinen tuotto osakkeisiin nähden tällä hetkellä. Ja 1- ja 2-vuotista jenkkilappuista saa itse asiassa tällä hetkellä 4,8%. Eli ne on aika niin kuin nimellisesti houkuttelevan kuuloinen. Toki näin eurosijoittajan näkökulmasta me ei oikein niihin päästä helposti käsiksi, ja sitten siinä tulee se valuuttariski, joka saattaa olla niin kuin suurempi heilahdus siinä oikeasti kuin mikä se on se tuotto, että kuitenkin yleensä korkosijoittajat katsoo sitten siinä samassa valuutassa niitä vaihtoehtoja, ja ne on kuitenkin Euroopassa selkeästi matalampia tällä hetkellä vielä, mitä tuolla Jenkeissä on tarjolla. Mutta kyllä meillä Euroopassakin yllättävän korkealle hinnoitellaan noita korkoja tällä hetkellä. Etenkin jos katsotaan niin kuin Euroopan keskuspankin ohjauskorkoa ja sitä, että minne markkina näkee sen nyt nousevan. Eli justiinsa teidän aamukatsauksessa mainittiin, että sinne 4% korkeuksiin odotetaan tuossa niin kuin syksyn aikana nousevan tuon Euroopan keskuspankin koronkin jo. Joo, noihan on noussut se arvaus, mikä markkinalta tulee ohjauskorkoihin, on mun käsittääkseni niin kuin paras arvaus. Nehän on noussut koko ajan kuitenkin tässä, että se saa nähdä sitten, mihin se huippu lopulta asettuu. Ja se on hauska, kun ennen
korkojen nousuuhan kaikki puhuu, että Eurooppa menee heti katki, kun korot nousee joku 0,25%, niin Italia on konkurssissa, mutta ei se selkeästi ihan noin mene, ja täytyy muistaa, että Eurooppahan on oikeasti tosi vauras maanosa. Meillä on tavallisilla kansalaisilla, ei välttämättä niinkään suomalaisilla, mutta tavallisilla italialaisillahan on muistaakseni 10 000 miljardin, olikohan varat. Tämä tuli nyt ulkomuistista, mutta sinne päin, että Italiassa ihmiset on vauraita, Ranskassa, Saksassa näin päin pois. Eli valtavia käteistalletuksia, joille alkaa saamaan korkotuottoa. Ihmisille ei ole keskimäärin Euroopassa vaikka erityisesti asuntolainaa. Ja toisin kuin Suomessa on vaikka vaihtuva korkoisia lainoja, puhumattakaan Ruotsista, että meillä korkojen nousu ehkä saa nähdä kääntyksen nettonegatiiviseksi vai positiiviseksi, mutta ne on tavallaan myös tukea ihmisiä jossain määrin. Pitää noista omaisuusluokista heittää vielä, että jos tätä nykyympäristöä miettii, niin raaka-aineethan tunnetusti on inflatorisessa ympäristössä parempi. Niissä on vaan se vekkuli, että no Ukrainan sodan alkamisen jälkeen on itse asiassa tullut jo alas, mutta sitten jos tulisi taantuma oikeasti, niin silloinhan raaka-aineet ei toimi tosi hyvin, mutta sieltä tälle, joka uskoo, että inflaatio kestäisi vuosikausia, niin silloinhan raaka-aineet on historiallisesti ollut itse asiassa ihan hyvä suoja. Sellainen laaja raaka-ainekori ehkä hajautettuna yksittäisiin raaka-aineisiin, en osaa sanoa, minne ne sitten aina heiluu. No meillä täällä TC:ssä on tapana katsoa makroa aika usein, sä siellä Wernerin vartissa kanssa puit ja niin kuin painit näiden asioiden kanssa, niin onko inflaatio tällä hetkellä sun mielestä suurin uhka tai mahdollisuus tällä hetkellä markkinoilla vai miten sä tämän asian näet? Kyllä inflaatiota voisi pitää edelleen ainakin yhtenä suurimmista. Se ei ole enää ihan samalla tavalla kuin se oli vuonna 2021 lopulla ja 2022 alussa, koska silloinhan inflaatio tuli yllättäen käytännössä. Toki jälkikäteen moni sanoi, että sen ennusti, mutta kyllä se taisi niin kuin isolle konsensukselle päätellen eri omaisuusluokkien reaktiosta ja miten korko-odotukset nousi sen jälkeen, niin sehän yllätettiin käytännössä markkinahousut nilkoissa. Ja se osakkeethan on hirveän huono inflaatiosuoja itse asiassa oikeasti silloin, kun inflaatio tulee yllättäen. Ja sen takiahan vuosi 2022 oli tosi rankka lopulta osakemarkkinalle, varsinkin tekno-osakkeissa ja tämmöisissä, joiden kassavirrat on siellä jossain kaukana vuonna nakki. Nyt ehkä inflaatio ei ole enää samalla tavalla yllätys, että siitä ei ole nähty enää hirveän vaikka dramaattisia reaktioita markkinoilla välttämättä, kun tulee tuommoisia huonoja inflaatiolukuja, mutta sen sijaan se tuntuu, että se on jäänyt semmoiseksi niin kuin jarruksi sinne pönttöön, että ei oikein lähde niin kuin millään pois. Että se niin kuin saattaa ehkä riski siitä, että meillä toistuu pidempikin inflaatiojakso kasvaa. Ja sitten ehkä se iso kysymys on, että kun keskuspankin tietysti mandaattiin kuuluu se inflaatio saada sinne pariin pinnaan, mikä on hatusta heitetty, mutta ihan semmoinen hyvä tavoiteluku kuitenkin. Et palataan ehkä siihen, kun 1,5 vuotta sitten puhuttiin paljon, että kun koronnostot alkaa rivakasti, niin jossain vaiheessa jokin menee rikki ja sitten kaikki on pilalla ja tulee joku finanssikriisi. No sehän kommentti unohtui sitten, kun korot alkoi nousee, eikä tapahtunutkaan heti mitään, mutta toi ehkä vähän ainakin itselläni tullut mieleen, että toi riski kasvaa jälleen, mikäli toi inflaatio ei tuosta oikeasti suostu taittumaan ja se muuttuu yhä pikemminkin rakenteellisemmaksi. Sitten alkaa herää kysymys, tätä heitettiin pari vuotta sitten hyvä kirja Demographic Great Reversal, missä muun muassa argumentoidaan, että kun työväestö surkastuu, varsinkin meidän länsimaissa, että se ei itse asiassa olisikaan deflatorinen asia, niin kuin se on vaikka aluksi ollut Japanissa, vaan inflatorinen, kun palkkainflaatio lähtee juokseen. Tähän on itse asiassa nuorille työmarkkinaan tuleville ihmisille aivan loistava juttu. Sun neuvotteluvoima vaan kasvaa palkkapöydissä, koska niitä nuoria työntekijöitä on alati vähemmän. Et viimeiset 40 vuottahan on hyödyttänyt pääomaa nimenomaan tosi paljon, kun työvoima on ollut globaalisti haravoitavissa, mistä vaan siirretään aina halpamaihin työpaikat ja näin, mutta se sama temppu ei ehkä enää onnistu seuraavan 40 vuoden aikana yhtä tehokkaasti. Et saa nähdä, miten menee, mutta jos toi menee oikeasti tohon, niin sitten voidaan nähdä itse asiassa pidempikin jakso, missä meillä on kovempi inflaatio, korkeammat korot, eikä välttämättä ehkä niin hauskaa osakkeessa kuitenkaan. Joo, toi on niin kuin mielenkiintoinen tuo dynamiikka, ja nyt kun oikeastaan kukaan meistä ei ole elänyt semmoisessa korkeamman inflaation ajassa, niin hirveän vaikea myöskään mitään järkeviä näkemyksiä esittää. Totta kai tällä kertaa kaikki on tässä vähän eri tavalla ainakin kuin siellä aikaisemmin historiassa, missä tosiaan se aikaisemmin väestö on kasvanut kovaa tahtia ja ehkä tuottavuuskin on kasvanut kovempaa tahtia. Nyt toisaalta taas tuntuu, että meillä on niin kuin teknologinen kehitys kuitenkin vie niin kuin eteenpäin ja on ollut ehkä niin kuin yksi niistä tärkeimmistä syistä viimeisen 10 vuoden aikana tätä viimeistä inflaatiopurskahdusta, minkä takia se inflaatio pysyi niin matalalla, kun tuli erilaisia alustatalouden yhtiöitä ja kivijaloista siirtyi se verkkokauppaan ja näin edespäin, mikä niin kuin oli monella tapaa deflatorista ja piti inflaatioon niin alhaalla. Niin kuin, jos mietitään sitä, että se vähän niin kuin rakenteellinen deflatorinen kehitys tai
tai matalan inflaation kehitys, missä oltiin justiinsa pari vuotta sitten ennen näitä erilaisia shokkeja, jotka aiheutti sen niin kuin inflaatiopurskahduksen, niin onko siinä tapahtunut todellisuudessa niin isoa muutosta, että se niin kuin kokonaisvaikutus ja nettovaikutus olisi se, että me jäätäisiin tämmöiseen niin kuin pidempään korkean inflaation aikaa, vai onko se vaan ikään kuin se inflatorinen noidankehä, että kun niitä hintoja aletaan korottamaan, niin se hinnan korotuspaine jatkuu, kun eka yritykset korottaa hintoja, eli kotitaloudet tuntee hinnankorotukset, sen jälkeen alkaa vaatimaan korkeampia palkkoja, ja sitten kun ne saa korkeammat palkat, niin taas yritykset joutuu nostamaan uudestaan hintoja, koska se kustannus nousee. Miten sä näet sen kokonaisuuden? Tuo oli hyvä alustus. Mä opiskelin taloushistoriaa yliopistossa, että ei mennä nyt ihan keskiajalle asti, mutta jos miettii 2010-lukua, niin siinä kanssa ehkä mikä ero, kun meillä oli tosi matala inflaatio, niin pitää mennä finanssikriisiin, jossa elvytettiin varsinkin keskuspankkien toimesta, mutta keskuspankkien elvytyshän ei varsinaisesti ole inflatorista. Moni ihminenhän sekoittaa se, että keskuspankki muka printtaa rahaa ja se menisi muka kiertoon, mutta se itse asiassa niin kuin, ne ei käytännössä edes printtaa rahaa, vaan pikemminkin sylkee vaan likviditeettiä tuonne finanssijärjestelmään, jossa se meidän reaalitalouteen tälleen yksinkertaistettuna ilmastunut, niin ei se tule näkyykään inflaatiossa. Ja mitä finanssikriisin jälkeen tehtiin, niin itse asiassa tosi pianhan maapallon poliitikkojen päät vallotti siihen austerity-aivopieru, eli ruvettiin syrkästämään vyötä. Vaikka itse asiassa siinä 30-luvun laman opetus sanoisi pikemminkin se, että sitten vaan pitäisi kunnolla runtata sitä julkista elvytystä. Moni ihminen on ehkä vähän allerginen julkiselle velkaantumiselle, mutta julkinen velka on maailman ihanimpia asioita. Sehän luo, kun julkinen sektori velkaantuu, niin sehän luo assetteja yksityiselle puolelle. Toki ei voi loputtomasti, varsinkin Suomen kaltainen pieni maa velkaantua, mutta joku Yhdysvalloilla on aika iso kapasiteetti velkaantua. Joka tapauksessa 2010-luvun alussa sekä Euroopassa että Yhdysvalloissa alettiin kukkaronnyörejä laittaa tosi nopea kiinni, ja se talouden elpyminenhän jäi sen takia tosi kituliaaksi. Sen takia vuorostaan keskuspankki jatkoi sen elvytystä, mutta keskuspankin elvytys on kuin narulla työntässä, eli se ei käytännössä reaalitaloutta saa ilman sitä valtion apua käytännössä käyntiin. Ja se oli varmaan osa syy, miksi lopulta osakkeillähän 2010-luku oli myös aika hyvä, koska oli matalat korot, paljon likviditeettiä, osakkeet lopulta nousi, vaikka samaan aikaan varsinkin makrotaloudessa kiinni oleville firmoillehan 2010-luku oli vaikea. Mä toivottavasti tämä meillä rönsyilyksi, mutta sehän ei itse asiassa matalat korothan ei suoraan osakkeilla ole hyvä asia siinä mielessä, että jos sulla on matalat korot, niin se tarkoittaa myös sitä, että sun pitkän aikavälin tuloskasvukuva täytyy olla myös tosi laimea, koska se olisi ristiriitasta, että sulla olisi ikuisesti matala korko ja samaan aikaan vaikka tosi kova ylläävä talouskasvu, koska pitkässä juoksussa korkoon pitäisi nousta sen talous- ja inflaatiokuvan mukana. No joo, sitten taas tässä, miten taas pandemia-aika eroon, niin nythän ehkä se austerity-oppi niin heitettiin täysin romukoppaan, ne on elvytetty tosi avokätisesti. Ja mun mielestä se vastaus on ollut ihan oikea. En olisi halunnut kokeilla toisessa universumissa semmoista versioa, missä pandemia on vastattu sillä, että julkinen sektori olisi yrittänyt, että mennään sitten niin budjettiin, pidetään budjetista kiinni. Mä luulen, että sitten meillä olisi oikeasti ollut semmoinen finanssikriisi 2 ja käytännössä niin kuin suuri lama jälleen kerran. Mutta mä luulen, että tuosta fiskaalielvytyksestä niin se heijastuu vielä tosi pitkälle talouteen. Eiköhän nytkään, siis kyllähän nuo julkiset sektorit on suhteessa ne elvytä enää niin rankasti, mutta onhan ne edelleen niin kuin alijäämäisiä käytännössä ympäri maailmaa, mikä varmasti osiltaan ruokkii. Sitten taas tuohon väestöön, niin totta kai väestö muuttuu tosi hitaasti, mutta kyllä se varmaan jonkin verran alkaa vaikuttaa, että Jenkeissä viime vuosina maahanmuutto on ollut jäänyt paljon pienemmälle tasolle, että siellä on tietysti maahanmuutto ollut tosi isossa roolissa siinä, että sulla tulee koko ajan uusia käsipareja sinne työmarkkinalle. Sen määrä on vähentynyt tosi paljon hetkeksi ainakin, nyt se taitaa olla palaamassa siihen trendiin just näin jonkun tutkimuspaperi aiheesta. Kiinassahan työikäinen väestö on kääntynyt just laskuun, ja Euroopassa tietysti useimmissa maissa jo pidemmän aikaa. No on tietysti asioita, joilla kestää vuosikausia, vuosikymmeniä porautuu kunnolla, miten ne niin kuin näkyy, mutta en ihmettelisi, kun se tapahtuu niin monta asiaa samaa aikaa, ja sitten vielä samaan aikaan on elvytetty niin paljon, että talous on tavallaan heti siinä täyskapasiteetissa, niin voi hyvinkin olla, että se on tässä tapauksessa rakenteellisempaa. Hyvä uutinen kyllä tuohon sä mainitsit tuon hinta-palkkakierteen. Sitten oli just meidän Marianne, meidän ekonomisti, mainitsi tutkimuksen, missä todettiin, että viimeisen 60 vuoden aikana noita instansseja on ehkä, nyt tulee ulkoa, suunnilleen 70, vai muutamia kertoja palkkahintakierre on oikeasti jäänyt päälle, että työntekijät pyytäisi loputtomasti uutta palkkaa. Että se itse asiassa, se on kai vähän myytti jopa, että se tulisi niin herkästi, ja sitten ei toistaiseksi ollut kuitenkaan niin kamalasti viitteitä, mutta mitä pidempään tuo palkkasumman kasvu jatkaa reippaana, niin totta kai se niinku huoli siitä kasvaa. Vaikka jälleen kerran se, että ihmisten tulot kasvaa, niin se voi olla pörssiyhtiöille kökköä, kun niiden palkkasumma kasvaa, mutta onhan sitten toisaalta kulutuksia ehkä tavallisen ihmisen kannalta pitää
sijoittajat aina miettii nurinkurisesti maailmaa, että ikään kuin ihmisten pitäisi elää olla nälkäpalkalla ja sitten elää velaksi ja pörssiyhtiöt nauttii. Että täytyy miettiä myös, että se kuluttajan pitää voida lopulta hyvin ja saada palkkaa, että se voi kuluttaa ja silloin talouden rattaat pysyy pyörimässä. Hyviä pointteja. Tosiaan toi vuositason inflaatio on tällä hetkellä näyttää tosi korkealta, mutta niin kuin valtaosinhan se johtuu niistä tosi korkeista luvuista, mitä saatiin tuossa vuoden 2022 alussa. Niin kuin nähdään, tässä on Jenkkien sekä Euroopan toi kuukausitason inflaatioluvut ja sitä mukaan, kun saadaan näitä uusia kuukausinoterauksia tänne oikealle puolelle tässä helmikuussa ja tammikuun luvut saadaan tänne, niin sitä mukaan nämä tosi korkeat palkit täältä viime vuoden puolelta pyyhkiytyy pois ja sitten se vuositason inflaatio tulee nopeasti alaspäin. Se varmaan niin kuin, parantaa niin kuin, fiiliksiä normaalissa kotitaloudessa, kun nähdään, että se korkea inflaatio, mikä tuli jossain määrin shokkina varmaan moneen kotitalouteen, alkaa pikkuhiljaa helpottaa, kuluttajaluottamus paranee ja ehkä myös ne niin kuin palkkatoiveet ja vaateet sitä kautta kuivuu nopeasti kasaan, kun ja jos se inflaatio tulee nopeasti alaspäin. Eli meillä on niin kuin tosi hyviä viitteitä tuossa niin kuin viime vuoden lopulla, että etenkin jos katsotaan sitä 3 tai 6 kuukauden inflaatioa, niin se oli tosi nopeasti rauhoittumassa, mutta nyt tammikuussa me saatiin sitten vähän niin kuin kylmää vettä niskaa, eli saatiin odotettua kuumempia inflaatiolukuja. Jenkeissäkin toi 0,5% kuukausitasolla, niin se on niin kuin vähän liian korkea, ei haluttaisi noin korkeita lukuja saada, ja kaikki noi luvut, oli se CPI, PPI tai nyt viime perjantaina toi PCE-inflaatio, mihin viittaa tuossa omassa twiitissä, niin ikäviä yllätyksiä, mutta nämä on vain yhden kuukauden lukuja, ja inflaatio yleensäkin on tosi semmoista pomppusta edestakaisin, että ei voi vielä puhua, että se olisi uudestaan kääntynyt nousuun. Tuon 1 kuukauden perusteella pitää saada lisää dataa. Ja yksi hauska ajatus tuossa on myös se, että nyt kun pitkästä aikaa ollaan nähty näin korkeata inflaatiota, niin onko se vaan nimenomaan just tuo vuoden vaihde, mihin ne hinnankorotukset on keskittynyt. Toki siellä tehdään tuommoisia sesonkin-tasauksia ja muuta, mutta nyt kun tämä on niin poikkeuksellinen tuo inflaatio ollut, niin ehkä se tasoituskaan ei ole tasannut sitä, mikä oikeasti tuossa vuodenvaihteessa vaan niin kuin kaikki on nostanut hintoja. Etenkin se näkyy siellä just palveluiden puolella, missä ehkä vielä se palveluiden hinnoittelu tapahtuu siinä niin kuin vuodenvaihteessa on niin hyvä aika nostaa niitä, jos niin kuin tavarat ja muut niitä nostetaan pitkin vuottakin ja tälleen. Niin siinä on yksi selitys ainakin siihen, että minkä takia toi tammikuu yllätti ikävästi ja ehkä voidaan vielä niin kuin elätellä toivoa siitä, että nyt tässä seuraavien kuukausien aikana saadaan tässä parempaa inflaatiodataa, ja tämä saattaakin vähän niin kuin keikahtaa toiseen suuntaan, eli kun ollaan noita korkeampia korkoja hinnoiteltu näiden inflaatiopettymysten takia, niin periaatteessa on varaa myös siihen, että jos se inflaatiodata taas seuraavien kuukausien aikana yllättääkin paljon mukavammin, niin odotukset korkojen nostosta taas himmenee ja noin lyhyemmät korot kääntyy laskuun, ja täällä taas voi olla niin kuin osakemarkkinoita tukeva vaikutus. Ehdottomasti, jos se menee silleen. Toi vaan näyttää siltä, että mun täytyy myöntää itsekin julkisesti, että mä kuuluin pitkään Team Transitoriin, ja nyt mun usko tähän transitori-inflaatio on alkanut vaappumaan. Mä itsekin ymmärrän transitori niin, että se voi kestää vaikka 3-4 vuotta, mutta ehkä jos sitä oikein venyttää, eli ehkä se Powellin alkuperäinen transitori taisi olla vähän sellainen. Se taisi olla 6 kuukautta ennen. Se taisi olla 6 kuukautta, joo. Mun mielestä se tietysti transitori, jos se vetää sille universumiskaala, ihmiskuntakin on vaan transitori, että se pitää ehkä ymmärtää sille metafyysisemmalla tasolla, että se vielä niin kuin pitää kutinsa, mutta kyllä se vaikuttaa yhä laaja-alaisemmalta. Että esim. Tuossa PCS:hän on se hyvä, että siinä asumisen paino on vaan puolet siitä, mitä se on siinä CPI-mittarissa, missä se on noin 1/3, ja niin kuin säkin olet nostanut usein esiin, niin se metodologiansa takia se asumisen inflaatio tulee hirveällä viiveellä, että me tavallaan se asumisen inflaatio, mikä nyt on siellä, niin se on oikeasti tapahtunut joskus tyyli jo syksyllä. Mutta PCS sen paino on paljon pienempi, ja silti se vetää noin kovia lukemia, niin herättää paljon kysymyksiä. Toinen on ehkä sitten työmarkkina. Työttömyyskorvaushakemuksethan on käytännössä edelleen tosi alhaisella tasolla. Työllisyysaste on jäänyt itse asiassa vähän heikommalle tasolle Jenkeissä. Monethan katsoo vain työttömyysastetta, mutta työllisyysaste ehkä antaa paremman kuvan, mikä prosentti työikäistä väestöstä on työn äärellä. Ja vaikuttaa siltä, että ihmiset on niiden mahtavien sijoitustuottojensa turvin jäänyt ennenaikaiselle eläkkeelle, eikä ole palaamassa, jos välttisi koko työvoimaan. Että se itse asiassa tukee just sitä teoriaa siitä, että se olisi niin kuin rakenteellisempi se ongelma. Atlantan Fedillä on hyvin niitä wage tracker-mittareita. Sama alettu rakentaa Eurooppaa, ja nekin viittaa siihen, että palkat nousee edelleen muistaakseni yli 5% vuosivauhtia, mikä
toki jos inflaatio laskee, niin sittenhän niin kuin reaalitulot kasvaisi voimakkaasti ja tukee kulutusta, mutta vähän herättää kysymyksen, että missä voi reaalitaloudessa enää parantaa, jos sulla on jo kaikki työntekijät kiinni siellä töissä, sulla on kapasiteetti melkein täys käytössä siellä ja täällä, että se ehkä itteni vähän sille varovaisemmin sen tulkitsi sinne tavallaan, että missä sä enää parannat. Tai sitten sun pitää investoida taas rajusti, mutta sekin voi olla taas inflatorista, kunnes ne niin kuin uusi kapasiteetti valmistuu. No jos puhutaan vielä noista lainoista ja lainakoroista, sä tuossa aikaisemmin vähän väläytit sitä, että Euroopassa niin ei ole ihan yhtä lailla näitä asuntolainoja kuin mitä esimerkiksi täällä niin kuin Pohjoismaissa, Suomessa, Ruotsissa ja sitten Jenkeissäkin, niin siellähän on aika paljon asuntolainoja kyllä sitä koko lainakannasta, mutta se ei ole sillä vaihtuva korkosta niin kuin täällä Suomessa, eli loppujen lopuksi tämä korkeampi korko, niin se ehkä osuu pienempiin osiin, jos mietitään niin kuin globaalissa mittakaavassa, niin se osuu kovemmin. Esimerkiksi vaikka just Suomeen, niin meillä täällä kaikilla on omistusasunnot, meillä on lainat ja se kolahtaa sitten tuonne palkkapussiin sitten se koron nousu, mutta se ei ole ihan sama se vaikutus sitten vaikka esimerkiksi Jenkeissä. Joo, jos on moni sijoituskommentaattori, varsinkin Twitterissä, on varmaan just semmoisia meidän ikäisiä 30-40 väleillä olevia ukkeleita ja naisia, niin sitten he rinnastaa siihen omaan elämäntilanteeseen, missä on kauhea asuntolaina. Mutta useimmillahan ihmisillä ei suinkaan näin ole. Ja niin kuin tässäkin näkyy Jenkeissä, niin 2/3 koko lainamassa heillä kotitalouksilla on joku, mikä tuossa on 16, vähän 17 000 miljardia dollaria kokonaan lainaa, missä on reilu 12 biljoonaa on sitten asuntolainaa, mutta esimerkiksi Jenkeissähän ne asuntolainojen korot on yleensä kiinteitä vuosiksi eteenpäin, missä sitten tavallaan voi heittää pointin, että se nollakorkoaika tulee tuntumaan vielä vuosia eteenpäin niissä matalissa. Eihän Jenkeissähän asuntolainojen korot ikinä mennyt nollaan, että ne taitaa olla varmaan 3% tai jossain ne pyöri tosi pitkään. Mutta periaatteessa se matalampi korkotaso käytännössä tuntuu taloudessa vielä aika tovin. Että ei ne, tässä on korkeammat ohjauskorot ollutkin vasta hetken, että siinä todellakin voi mennä yllättävän pitkään, että ne alkaisi oikeasti hidastaa aktiviteettia. Sitten toki myös velattomaan kotitalouteenhan korkeammat korot voi vaikuttaa varallisuusefektin kautta. Periaatteessa osakkeet on laskenut jonkin verran, keskimääräinen osake ei välttämättä niin kauheasti, ja asuntojen hinnoissa tulee laskupainetta, että kyllä ihmiset, vaikka ei olisi sitä velkaa eikä korkomenot paisuisi, niin kyllähän he muuten saattaa sen niin kuin tuntea, että he asunnon arvo laskee tai muuta, mikä voi jarruttaa sitä. Ja sehän on tavallaan yksi tapa, millä keskuspankki yrittää jäähdyttää taloutta, että omaisuusluokkien arvo laskee ja se varallisuusefekti kääntyy negatiiviseksi pidempään ja pikemminkin ja sitten sitä kautta jäähdyttää sitä reaalitaloutta. Mä voisin vielä taas kerran rönsyily uhallakin, mutta periaatteessa korkeiden korkojen vaikutus osakkeisiinhan on just vähän kaksipippunen, niin kuin äskenkin viittasin siihen, että normaalistihan korkojen nousu, jos se johtuu tosi vahvasta taloudesta, niin sehän voi olla itse jopa positiivista osakkeille, koska silloin myös sun tuloskasvuodotukset paisuu luonnollisesti. Ja sitten niin kuin sanoin äsken, niin matalat korot päinvastoin, että ne ei välttämättä ole kaikille osakkeille hyvä, koska ne indikoi myös tosi heikkoa taloutta. Tosin ehkä viime aikoina se ongelma on just ollut se, niin kuin kaikki tajuaa, että se talous on pikemminkin ylikuuma ja ne korot tulee menee tosi korkealle ja sitten kun se kasvu tulee hidastumaan, niin siltä lähtee se tuloskasvu pois, mutta jää hetkessä ne korkeat korot, mitkä runtelee osakkeita. Tosin osakemarkkinaankin korkeammat korothan kohtelee hirveän epätasaisesti, että vaikka meillähän pankit on hyvä esimerkki, ne hyötyy nyt tässä vaiheessa, kun lainakorot nousee tosi nopea. Talletuskoroissa Suomessa esimerkiksi ei taida olla vielä hirveästi noussut talletuskorot. Ei mikään ihme, että joku Nordea-osake on ATH:ssa tai tosi lähellä ATH:ta, koska tässä vaiheessa ei näy vielä mitään luottotappioita. Kaikki vaan tulee hyvänä hillona sinne sisään. Sama hyödyttää vakuutusyhtiöitä, joilla on isot bondiportfoliot ja niistä alkaa samaa pitkästä aikaa tuottoa. Et osakemarkkinaankin se on hirveän heterogeeninen loppupeleissä, että eikö sullakin on Tuomas ollut kaikki teknobuntsibumeja välillä salkussa, ja mullakin on niinku osakesalkku, missä on pääosin kasvavia yhtiöitä, joiden kassavirrat on kaukana, niin silloinhan meidän salkut ottaa hirveästi kuraa niskaan nousevista koroista, mutta sitten jos meillä istuisi tässä vieressä joku sellainen perus Nordea-fanaatikko, niin hän ei tietäisi, että maailmassa on ollut mikään karhumarkkina, hän elää vaan jossain bull-markkinassa tällä hetkellä. Joo, ja se mitä sä myös niin kuin omilla videoilla toistelun, niin jonkun velka on jonkun tulo. Tai varallisuutta. Joo, eli myös jos me maksetaan niitä korkeampia korkoja jollekin, niin joku on siinä niin kuin saavana osapuolella, niin kuin just nähdään tuosta niin kuin pankkien tapauksessa, että nimenomaan tässäkin taas niin kuin nettoajattelu, että se, että kulut nousee jollain, niin se on aina niin kuin jollekin se tulo käytännössä aina, ja sama kuin inflaatio nousee jossain, niin se korkeampi inflaatio, sekin on aina niin kuin jonkun tulo, ja se taas niin kuin näkyy tuolla
pörssiyhtiöiden niin liikevaihdoissa kuin sit loppupeleissä myös siellä niin kuin viimeisellä rivilläkin. Et käytännössä sekin niin kuin, korkea inflaatio, se kestää pidemmän aikaa, niin sekin nostaa niitä nimellisiä osakkeiden arvoja yleensä, vaikka se rahan arvo itsessään siinä laskee. Et sekin on niin kuin hyvä huomioida, kun spekuloidaan siinä pörssikurssien suunnalla, kun silloin puhutaan nimellisestä suureesta aina. Joo, toi on itse asiassa hyvä heittää no veikkaan viime vuosina moni ei ole miettinyt nimellisenä reaalisen eroa, koska nollainflaatiossa sitä ei tarvitse miettiä. Tuosta on ihan paljon tutkimustakin itse asiassa, miten vaikka inflaatio vaikuttaa, miten hyvin yhtiöt voi siirtää hintoihin, niin teoriassa voisi ajatella just, että jos kaikki yhtiöt olisi semi-hinnoitteluvoimaisia, kapitalismi toimisi hyvin, kun firmat olisi niin kuin, tai markkinatalous ei tietysti toimi hirveän hyvin, jos kaikki firmat olisi hinnoitteluvoimaisia, mutta jos olisi, niin sittenhän ne voisi ennakoida ja nostaa hintoja koko ajan, ja nimellisestihan homma jatkuu, kun ei mikään, että ainoastaan mikä vaikuttaa taitaa olla enemmänkin just se, että korot nousee, mikä sitten vaikuttaa niihin kassavirtojen nykyarvoon. Mutta käytännössä yhtiöillä on vaikeuksia monesti siirtää, ja sehän on nähnyt tässä viimeisen vuoden aikana, että esim. Meidän kaupan ala, mietitään vaikka jotain verkkokauppa.comia. Se hyötyi aluksi siitä, että kaikki kävi hakemaan pandemiassa uuden taulutelkkarin. Nyt kukaan ei käy verkkiksessä. Kuvainnollista toki tekee se, tehdä joku $500,000 liikevaihtoa, että ei se nyt kyllä se ihmiset käy. Mutta siellä periaatteessa on käynyt just niin, että kulut tulee kyllä isosti ylös, mutta sitten myynti sakkaa pikemminkin. Sitten meillä on taas Coca-Cola ja Pepsin kaltaisia firmoja, joilla ei ole mitään vaikeuksia, kun ne myy sitä sokerisiirappimyrkkyä ihmisille. Ne vaan nostaa niitä tölkihintoja tasaisesti, ei tunnu missään. Ne on pystynyt suojelemaan vuorosta omiin tuloksiaan tosi hyvin. Pörssiyhtiöt jakautuu siinä vähän eri leireihin. Tämä on tavallaan hyvä aika, niin kuin, missä näkee, että millä yhtiöllä oikeasti on tosi paljon hinnoitteluvoimaa ja ne vallihaudat, joilla ne pystyy suojelemaan sitä, ja millä yhtiöllä taas lopulta ei ole juuri minkäänlaista suojaa siihen. Ja niillä se inflaatiolähy näkyy siinä, että kulut paisuu ja tulos pikemminkin laskee. Toi on ehkä toi kehitys nähty enemmän vaikka tuolla Jenkkien puolella. Tuntuu siltä, että Euroopassa ja Suomessa, just eilen puhuttiin Titanian taistossa siitä, että kuinka Suomi-yhtiöt, OMX H25-yhtiöistä, ne teki ennätystuloksen viime vuonna, kasvatti tulostaan myös viimeisellä kvartaalilla. Eli käytännössä niin kuin Suomi-yhtiöiden tulokset on ATH:ssa huolimatta siitä, että meillä on hirveän korkea inflaatio, meillä on sota Euroopassa ja kaikki tämä talouskurimus, mitä tässä nyt on ollut niin kuin viimeisen vuoden aikana, ei ehkä uskoisi, mutta näin on. Ja sitten 85% yhtiöistä kaidasi tälle vuodelle, että tulokset kasvaa näistä OMX H25-firmoista. Eli käytännössä niin kuin kokonaisuutena tarkastellen, vaikka noita esimerkkejä löytyy, jossa ne korkeat kustannukset on syönyt tulosta, niin kuitenkin niin kuin nettona vaikuttaa siltä, että korkeammat kustannukset on viety hyvin sinne omiinkin hintoihin, ja siten se tulos ei ole ainakaan niin kuin erityisesti sen seurauksena heikentynyt, että joko se on sitä normaalia kasvua, tai jotkut on ehkä jopa pystynyt vielä nostamaan hintoja enemmän kuin ne kustannukset on taas sitten nousseet. Näinpä. Meillähän on varsinkin isoissa tai koko pörssissä, mutta nuo isot veijarit, metsäyhtiöt, konepaajat, nehän on tosi syklisiä, mutta kun maailmantaloudessa on ollut tosi kova veto, niin nehän on tosiaan takoja ihan huipputuloksia. Se on itse asiassa hauskaa, mä mietin just niitä superkarhuisia sijoittajia, kun katsoo vaikka Cargotecin ja muiden, Cargotec on vähän sellainen köyhän sijoittajan niin kuin ostopäällikköindeksiä, että jos ei jaksa katsella oikeat ostopäällikköindeksiä, niin Cargotec on hyvä esimerkki, että se liikkuu ihan niiden mukana. Senhän osake on laukannut viime syksystä, samoin monet muut siis konepajat on nyt oli vain yksi esimerkki, mutta tavallaan kertoo siitä, että ainakaan tällä hetkellä sijoittajat ei tunnu odottavan suinkaan mitään taantumaa, vaan pikemminkin ehkä hyvään talouskasvun tai jonkun muun jatkumista ennemminkin, mitä tietysti nämä yhtiöiden ohjeistuksetkin kyllä sitten taitaa tukea. Joo. Jos otetaan vielä yksi pointti näistä korkeammista koroista ja yksi ainakin niin kuin tämmöinen negatiivisempi vaikutus. Jos katsotaan uusien luottojen luomista taloudessa tällä hetkellä, ja tämä varmaankin taas korostuu täällä Pohjoismaissa, tässä on Ruotsista tilastoa, sama tilasto on itse asiassa Suomessakin, kun tänään aamuna tuli taas uusia tilastoja noista asuntolainoista, niin Suomessakin ollaan nähty samaa, että uusien lainoja myönnetään huomattavasti vähemmän, ja kun vanhoja maksetaan pois, niin itse asiassa tätä lainakanta ensimmäistä kertaa 20 vuoteen on kääntynyt laskuun nyt täällä Pohjoismaissa, ja toi luototushan on periaatteessa kuitenkin yksi niin kuin tärkeimmistä asioista, jotka sitä talouskasvua pitää yllä. Niin tämä on ehkä niin kuin se negatiivinen asia, mikä nyt korkeiden korkojen seurauksena on syntynyt talouteen, että luottoja ei nosteta yhtään samaan tahtiin. Ainakin Ruotsissa, mä en superhyvin tunne Ruotsin taloutta, mutta sen mä oon ymmärtänyt, että he on, kun aina Suomessa ollaan kateellisia, kun ruotsalaiset on niin varakkaita, niin ainakin osa siitä varallisuudesta tuntuu selittyvän heidän ihan superkuplasella asunto- ja kiinteistösektorilla.
Ja mun käsittääkseni Ruotsin keskuspankki on vähän silleen, että sillä ei ole myötätuntoa niin sanotusti asuntovelallisia, kun ihmisillä on Ruotsissa niitä semmoisia suorastaan keskiaikaisia ikuisuuslainoja, mitkä niin kun on puntti alassa, niin siellä keskuspankki ei tunne mitään sympatiaa jatkaa vaan koronnostoja, koska maassa tietysti riehuu myös tosi raju inflaatio. Että mä en ole niin yllättynyt, että Ruotsissa on käynyt noin. Mä katsoin just tänään kertaisin Fredin sivuilta, että Jenkeissähän bank credit jatkaa edelleen, se kasvaa melkein 6% vuositahtia. Mutta se on mielenkiintoista kyllä nähdä, että leviikö toi sama ilmiö. Ainoastaan finanssikriisissä esimerkiksi Jenkeissä niin pankkiluoton määrä laski vuositasolla hetken aikaa. Et se on kieltämättä tosi harvinaista, että yleensä luoton määrä kuitenkin lisääntyy, kun talous kasvaa. Joo, siinä on ehkä yksi sellainen riskiskenaario, että jos se luototus lähtee laajemmin globaalisti alas, niin kuin nyt ollaan Pohjoismaissa nähty, että ehkä Jenkeissäkin ollaan nähty, jos katsotaan noita niin kuin uusia asuntolainahakemuksia, niin siellä ollaan tiputtu alimmalle tasolle 28 vuoteen näköjään. Eli niitä uusia asuntolainahakemuksia tulee tosi vähän sen takia, että sielläkin ne asuntolainojen korot, ne on ihan superkorkealla. Ne on siis yli 6% sen pitkän asuntolainan korko. Ja samaan aikaan, kun se mediaanihinta, millä noita asuntoja myydään, niin huitelee tuolla niin kuin aika lähellä kaikkien aikojen huippuja. Jos vertaa vaikka tänne vuoteen 2020, niin se mediaani asunnon hinta on 300 000 noussut tuonne 400 000. Ja vaikka se on kääntynyt laskuun sieltä niin kuin viime vuoden huipusta, jo se mediaani asunnon hinta, niin kuitenkin, kun lasketaan se tuolle niin kuin uudelle korkealle korolle, niin se nähdään itse asiassa se keskimääräinen asuntolainan kustannus tai niin kuin maksu per kuukausi niin on noussut tuohon 2500, kun tässä oltiin pari vuotta sitten vielä tuolla 1500, niin se on niin kuin hurja se muutos, mikä siinä on tapahtunut siinä asuntolainan kulussa. Ja nimenomaan, kun nämä niitä kiinteäkorkoisia lainoja, niin kukaan ei halua ottaa niitä uusia lainoja nyt tällä uudella korkeammalla korolla, minkä takia tuo asuntomarkkina selkeästi nyt jarruttaakin, että asuntoja myydään tuommoinen 35% vähemmän kuin vuosi sitten, ja niin kuin, tämä on niin kuin yksi uhkakuva tuo asuntomarkkina kuitenkin tuolle koko taloudelle, koska se vaikuttaa hyvin laajalaisesti hyvin moneen kotitalouteen, mutta kun moni tuntuu maalailevan kuitenkin semmoista kuvaa, että nyt tilanne on jopa pahempi kuin vuonna 2006-2007. Asuntojen hinnat on kääntynyt monessa paikassa nopeammin laskuun tai prosenttimäärät on niin kuin romahtanut nopeammin, niin kuitenkin ehkä niin kuin se tilanne, mitä silloin tapahtui, niin se oli aika uniikkia, eikä yleensä niin kuin asuntomarkkinoiden tuommoinen laskukaan niin kuin laukaise samanlaista lumipalloefektiä, mikä me nähtiin finanssikriisissä. Siinä oli monia eri syitä, minkä takia se tapahtui just niin silloin. Miten sä itse näet niin kuin tämän asuntomarkkinan riskit suhteessa koko niin kuin finanssimaailmaan ja osakemaailmaan tällä hetkellä? Vaikka uskalsin jo äsken vähän lollotella ja naaraskella, niin en ole asuntomarkkinan ekspertti. Mä oon yrittänyt kyllä jenkkiä asuntomarkkinaa, koska niin kuin joskus sitä taitaa olla joku 90- tai 2000-luvun tutkimuspaperi, missä silleen housing market is the business cycle teemalla sanottu, että se on toki tosi tärkeää, se on varsinkin tavallisen ihmisen varallisuudessaan asunto on ihan niin kuin leijonan osa. Mutta ne finanssikriisivertaukset on mun mielestä vähän kökköjä, koska silloinhan nimenomaan lainattiin ihmisille, joilla ei oikeasti ollut varaa niihin asuntoihin, ja sitten sen jälkeen ne lainat tietysti paketoitiin ja myyntiin se folioon kääritty köntsä kaikille eurooppalaisille pankeille ja muualle maailmaan, joten sitten kun se homma levähti käsiin, niin sehän leväsi kulovalkoja lailla sitten koko maapallolle. Niin esim. Tällä kertaa New Yorkin Fedillä nehän julkaisee niitä hyviä luottotilastoja, niin näkyy, että pääasiassa niitä on nyt myönnetty vaan tosi korkean luottoluokituksen tai credit scoren omaaville kotitalouksille ensinnäkin. Sitten noissa, jos aina välillä tietysti ihmiset katsoo usein makromittareita ja sitten yrittää tulkita siitä, mihin osakkeiden pitäisi mennä, mutta sitten jos luottaa siihen, että osakemarkkina on semitehokas, just katoin esim. Ja moni muukin osake, mutta ihan vain esimerkkinä Pulte Group, mikä on asunrakentaja Yhdysvalloissa, niin sen osake on laukannut jostain lokakuun pohjista aika paljon. Joko se on idioottiralli tai sitten viittaa siihen, että sijoittajat ei ehkä näe kuitenkaan sitä tilannetta ihan niin synkkänä. Mä katsoin sen sektoriarvostuksia siitä on hetki aikaa, mutta ne ei näyttänyt hirveän niin kuin pahoilta, että kyllä varmaan sijoittajat vois tulkita niin, että odotetaan, että siellä ottaa tulokset runtua. Mutta jos tulisi joku finanssikriisi, niin sitten varmaan rakentajaosakkeethan pitäisi mennä aivan niin kuin pohjista läpi, eikä sitä ne ei ole kuitenkaan tehneet. Joo, mä oon katsonut samaa ja itse asiassa nimenomaan vähän ihmetellytkin sitä, että kun tämä data, kun tarkastellaan tämmöisiä graafeja, niin näyttää niin rumalta,
Itse asiassa se niin kuin rakennussektori on pärjännyt SP15kin paremmin tässä viimeisen puolen vuoden aikana. Että se ei niin kuin näy millään tavalla siellä kurssigraafista ja se on niin kuin noussut niin kuin selkeäseen ennemminkin nousumarkkinaan se koko rakennus- ja asuntosektori ja se ei kerro yhtään semmoista niin kuin tarinaa, että oltaisiin menossa jonkunlaiseen romahdukseen siellä, vaikka ikään kuin hyviä rakennuspalikoita jonkunlaiseen romahdukseen siellä on ja asuntohinnat on kuitenkin kääntynyt jo laskuun ja nuo korkeammat korot varmasti hidastaa sitä asuntomarkkinaa pidemmän aikaa siellä kyllä. Näinpä. Sitten toinen, että asunnothan veti ihan hirveän rallipiikin tuossa pandemiassa, että mä en ole ihan varma, tämä pitäisi selvittää, mutta onko siinä ehitty, että esim. Finanssikriisissä taas kerran ihmistä otti niinku useita lainoja, useita asuntoja ja se ehti kestää se sirkus aika monta vuotta ennen kuin se lässähti kasaan. Nyt tavallaan tuossa oli sellainen hetken huuma, että onko se edes niin fiasko, jos asuntojen hinnat laskee sen, mitä jotkut arviot on ollut vaikka jopa 20% lopulta huipuista, että se ehkä pikemminkin tasoittaisi tilannetta ja niin uuden ostajan kannalta ja noin muuttuisi niin kuin inhimilliseksi, mutta ei se välttämättä suoraan laukaise mitään kriisiä. Ellei tietysti tilanne veny ja sanotaan, että se pitkien korkojen kausi kestääkin hirveän pitkään ja sitten toi haparoituu koko sektorin muun talouden mukana, niin se nyt on sitten eri juttu ja voi, mutta ehkä toistaiseksi ei kuitenkaan näyttäisi siltä. Ainakaan niillä havainnoilla, niin kuin mitä itselläni on. Ja mun käsittääkseni ne inventaariotasotkin on aika matalat, että sinänsä saattaa myös tukea hintoja, että kun ei sitä niin tarjonta-aika sitten ole niin loputtomasti, kun taas finanssikriisissä muistaakseni niitä sitten tuli myynti ihan hirveitä määriä samaan aikaan, mikä ruokki sitä hintakiertaa alas. Joo, siinä oli semmoinen pidempiaikainen vahva nousumarkkina, missä niin kuin ihmiset osti ja flippasi niitä asuntoja, niin niillä oli useita niitä yhtä aikaa, ja niistä oli tarkoitus nimenomaan päästä eroon, ja kun kävi tilanne, että se kysyntä yhtäkkiä niin kuin loppui kuin seinää, kukaan ei halunnut ostaa niitä, ja tuli se, mitä Jenkeissä pystyy tekemään, että jos sen asunnon hinta laskee vaikka sen niin kuin laina-arvon alapuolelle, se kannattaa melkein niin kuin tiputtaa ne avaimet sinne pankin tiskille, mitä Suomessa ei pysty tekemään. Ja se tietysti niin kuin teki siitä ison pankkikriisin sitten, koska pankeilla oli niitä tyhjiä asuntoja, joiden arvo oli vähemmän kuin esimerkiksi se lainan arvo, millä se oli mitä raha oli lainattu, niin se oli iso ongelma, mistä ei nyt niin kuin aika selkeitä viitteitä ole, kuten jos sanoit, että jos tämä ei niin kuin pitkity tosi pitkäksi tämä korkeiden korkojen aika ja lähde tosi rajuun laskuun noiden asuntojen hinnat, että sitten se voi laukaista jonkunlaisen kriisin, mutta ainakaan niin kuin pörssikursseista, joiden pitäisi indikoida sitä tulevaa, niin semmoista ei ole lainkaan niin kuin luettavissa ja vielä niin kuin tuntien, mihin toi niin kuin viimeinen iso kriisi niin kuin konkretisoitu, eli tämä asuntomarkkinasta varmasti seurataan tosi tarkasti tuolla niin kuin pörssimaailmassakin, että mitä siellä tapahtuu, mutta se vaikuttaa siltä, että se on ehkä tämmöinen niin kuin karhujen helppo argumentti näyttää näitä graafeja, että katsokaa miten romahtaa tällä hetkellä asuntojen myynti, että tämä ei tiedä, että näyttää pahemmalta nyt silloin kuin 2007, joten on pakko seurata pahempi kriisi osakemarkkinoilla kuin finanssikriisissä. Se on ehkä vähän yksinkertaista päättelyä. Mä yhtyisin tuohon argumenttiin, jossa kuuluisi niin, että asuntovälittäjillä tulee olemaan tukala. Heille on varmaan hauskaa, jos oma elanto riippuu siitä, paljon asuntoja välitetään, mutta ei toi, jos toinen niin kuin sanottu, että sektoria seurataan, ja sitten pankit kanssa, niin siitähän se sitten, yleensä se on just silleen, että joku omaisuusluokkakupla räjähtää, ja sitten se kuolio leviää finanssisektoriin, ja siitä syntyy ne isot ongelmat loppupeleissä. Ei se, että niinku kupla räjähtää, niin jos se tuhnu jää sinne eri huoneeseen, niin sillä ei ole mitään väliä, mutta sitten jos finanssisektoriin se levii, niin sitten se tavallaan se vaikutustalouteen on dramaattisempi ja pitkäkestoisempi, koska jos pankeilta lähtee jalat irti, niin ei pysty auttamaan ketään lainaamisessa vuosia, niin kuin kävi vähän finanssikriisin jälkeen. Ja pankkisektori on linnoitettu nyt yli 10 vuotta. Pankkeja syynätään. Nehän on muuttunut ihan, nehän on niin kuin julkisia virastoja käytännössä, niin kuin reguloitu julkisia virastoja. Niin kyllä varmasti saadaan joskus uusi pankkikriisi, lännessä siis. Kiina on vaikka eri juttu. Mutta mä olisin yllättynyt, että se tapahtuisi 15 vuotta historian pahimman finanssikriisin jälkeen. Et katsotaan ehkä 10-15. Eka tulee niitä vuosia, kun aletaan löysää sitä regulaatioa ja sanotaan, että pankit on hyviksi ja kyllä ne osaa itse hoitaa omat hommat, ei ne tarvitse regulaatioa. Sitten kun se on unohtunut, niin sitten se voisi tapahtua taas uudestaan. Joo, sitten pitää aika huolestua, mutta nyt toistaiseksi niin ne on ihan julkisia virastoja. Ne on kyllä, se olisi yllätys, jos sieltä niin tulisi joku paha pommi maailmaan. Joo, toi on hyvä pointti, koska yleensähän taantuman ei tarvitse tarkoittaa sitä, että osakemarkkina menee välttämättä edes karhumarkkinaan, tai jos se menee, niin se ei tarvitse droppaa sitä 50%, niin kuin se on näissä parissa viimeisessä
historian pahimmassa 1950-luvulta lähtien karhumarkkinassa tehnyt tuossa IT-kuplassa, finanssikriisissä. Nämä on ne, mitä sijoittajat muistaa, mitä on tapahtunut, mutta välillä taantumassa lasketaan alle 20%, välillä vähän yli. Jos poistaa noin 2 syvintä karhumarkkinaa, niin toi 27%, mikä me nähtiin jo viime vuonna, ja se on täysin keskimääräinen karhumarkkina taantumassa, ja me ei edes käyty taantumassa niin kuin vielä ollenkaan, ja ei ole niin kuin varmaa, että mennäänkö me mihinkään taantumaan. Jenkeissä nähtiin se 2 peräkkäistä kvartaalia, kun PKT laski, tekninen taantuma, mutta ei sitä varsinaisen niin määritelmän mukaista taantumaa kuitenkaan. Joo, toi on hyvä pointti ja tärkeä nostaa, koska moni aina olettaa, että no nyt pitää vähintään puolittua. Ja taas kerran aina pitää muistuttaa, että se ei ole osakemarkkina, vaan se on markkina, missä on heterogeenisia osakkeita ja sektoreita. Meillä oli teknoyhtiöitä, jotka on laskenut 70-90%, jotkut ehkä 95%. Kattokaa vaikka jotain ARK-ETF, miten se on räjähtänyt. Niin meillähän on ollut ihan massiivinen karhumarkkina. Ja itse asiassa aika moni hypeosake taisi tehdä huiput jo siinä 20-21 vuosien taitteessa. Nehän on ollut tietysti kuinka monta vuotta jo karhumarkkinassa, vaikka joku vety ja muu sektori teki silloin ihan hirveät piikit. Ja sen jälkeen on lähinnä lasketellut alaspäin. Et tavallaan se, mikä niin kuin indeksitaso hämää kauheasti, kun siellä näkyy aina vaan ne isoimmat, sehän on maailman paras momentum-strategia se indeksi, sulla on aina ne parhaat voittajat, niin sä saat ehkä vähän turhan kiiltokuvankin mun mielestä siinä vaiheessa, katsoo vaan sitä, joku SP500 on aika mahtava indeksi kuitenkin. Tai vaikka meidän Heksi kaikessa vaatimattomuudessaan, niin sehän just on täynnä niin kuin firmoja, mitkä on hyötynyt pikemminkin, varsinkin joku Sampo ja Nordea hyötyy tästä nykyympäristöstä tosi paljon. Että se karhumarkkina on siellä pinnan alla pienemmissä yhtiöissä, jotka sitten tuntuu niinku yksittäisten ihmisten salkuissa, mutta ei meillä niinku ollut edes. Ja sitten toi on totta, että ei taantuman tarvitse aina laskea, ja monestihan pörssi pohjaa kauan ennen kuin tulokset tai muut talousindikaattorit. Ostopäällikköindeksit suunnilleen pohjaa melkein samaan aikaan, vähän sen jälkeen yleensä kuin pörssi. Pörssi kanssa ennakoi. Että toi tavalla, jos haluaa ottaa semmoisen hyvin härkämäisen argumentin, niin voisi sanoa, että pörssi ennakoi jo tuon talouden heikkenemisen viime kesänä, viime syksynä, ja sen jälkeen se on alkanut ennakoimaan jo sitä niin kuin paluuta vähän parempaan päin. No, miten jos katsotaan niin kuin talousindikaattoreita sitten, ja montaa tämmöistä niin kuin leading-indikaattoria, jotka ikään kuin toimii, tai ainakin historiallisesti niillä on ollut jonkunlaista ennustearvoa siinä, että mitä taloudessa tulee tapahtumaan seuraavan 12 kuukauden aikana suurin piirtein. Niin jos katsotaan vaikka Conference Boardin näitä lay-indikaattoreita, 10 tämmöistä ennakoivaa indikaattoria, niin näistäkin niin kuin voidaan lukea se, että jos historiasta voitaisiin vetää johtopäätöksiä siitä, kuinka nämä talousindikaattorit on toiminut ja miten ne on ennustanut tulevaa, niin näiltä tasoilta pitäisi käytännössä joka kerta mennä taantumaan. Tai jos me katsotaan sitä käänteistä korkokäyrää, niin myös se käänteinen korkokäyrä, silloin kun se on mennyt etenkin näin pitkälle negatiiviseksi, niin se on yleensä aina ennakoinut sitä taantumaa. Meillä on kuitenkin edelleenkin paljon indikaattoreita, jotka puhuu sen taantuman puolesta. Niin mitä meidän pitäisi ajatella tässä tilanteessa niistä? Tämä on kieltämättä tosi mielenkiintoinen tilanne, kun jos katsoo just työmarkkinaa, ostopäällikköindeksit varsinkin palvelualoillahan on palautuneet ihan mahtavasti. Teollisuus mörnii vielä maailmalla, mutta ei mikään ihme tuommoisen pandemian hulivilin jälkeen. Et tavallaan ja yhtiöiden tulokset on pysynyt tosi vahvoina, kun nelosella Jenkeissä itse tulokset oli pienessä laskussa, niin odotetaan vähän jatkavan. Mutta periaatteessa sieltä täältähän talousdata on pääosin. Ja talousdatahan niin kuin Cityn yllätysindeksissä näkee, että se on myös yllättänyt positiivisesti. Tämä leihän ei taida olla kuitenkaan ihan mikään niin kuin kirurgisen tarkka, samoin kuin korkokäyrien kääntyminen. Se on ehkä vähän se, että kun sijoittajat on vähän lyhytjänteisiä ja on sellainen kalan muisti, että unohtaa kaiken parin minuutin jälkeen. Että se ehkä niissä korkokäyrissäkin se, että kun mainitsee, nehän taisi kääntyä jo, mun mielestä ne on ollut kohta varmaan vuoden päivät kääntyneinä, mutta nehän on yleensä sillä, että se taantuma on tullutkin parin vuoden päästä, jengi ehtii jo unohtaa ja naureskella niille siinä vaiheessa. Että saa nähdä. Ehkä itse otan nämä enemmän silleen, että voi hyvin olla, että se taantuma lopulta muhii siellä kulman takana, mutta ainakin toistaiseksi se ylikuumentuminen on se iso riski. Tosin ylikuumentuminenhan on sama kuin sanoisin, että sit, kun siihen vastataan niillä koronnostoilla ja muilla, niin sitä sitten seuraakin aikamoinen krapula niin sanotusti, niin että se vähän tekee varovasti. Seurannut taantumaa, kun talous alkaa ylikuumenemaan ja korot nostetaan näille tasoille, missä nyt pikkuhiljaa aletaan olemaan. Et siinä mielessä niin kun osa näistä indikaattoreista voi kertoa myös siitä, että nimenomaan niin tämmöisiltä tasolta yleensä on menty taantumaan, mutta jos miettii vielä sitä kautta, että mitä se vaatii, että me oikeasti mennään sinne taantumaan, koska tämäkin, kun puhutaan aina taantumasta, ja etenkin jos niin kuin puhutaan tuosta jenkkien määritelmällisestä taantumasta, niin ehkä hyvä kerrata, mitä se oikeasti tarkoittaa.
Ja mitä NBER, eli National Bureau of Economic Research, joka se määrittää Jenkeissä, niin sanoo siitä. Eli tämän NBERn määritelmän mukaisesti vaaditaan merkittävää suurkastumista siinä taloudellisessa aktiviteetissa laajalla rintamalla. Ja jos nämä jaetaan niin kuin 4 eri kategoriaan nämä indikaattorit, mitä he seuraa, mitkä määrittää sen taantuman, niin ensimmäinen on työllisyys, toinen on se teollisuustuotanto, 3 on tulot ja 4 on sitten vähittäismyynti sekä kaikkien palveluiden sekä tuotteiden tuotanto ja myynti. Eli nämä 4 on ne, joissa vaaditaan sitä merkittävää suurkastumista, jotta voidaan niin kuin todeta, että talous on taantumassa. Ja sitten jos mennään niin kuin katsomaan näitä niin kuin indikaattoreita ja siitä, että mistä näissä mennään oikeasti tuolla taloudessa, niin tässä on tämmöinen graafi, joka kuvaa siis sitä, että kuinka paljon nämä on edellisestä huipusta laskeneet. Ja niin kuin nähdään tuosta oikeasta kulmasta, niin oikeastaan ainut, joka on niin kuin laskussa tällä hetkellä, on tuo teollisuustuotanto. Kaikki muut näistä mittareista on oikeastaan niin kuin, kaikkien aikojen huipuissa tai hyvinkin lähellä niitä. Eli ei ole mitään niin kuin merkkejä toistaiseksi ainakaan, että oltaisiin menossa lyhyellä aikavälillä siihen taantumaan. Eli nämä niin kuin merkittävästi laskisi, kuten nähtiin tuossa koronadipissä tai sitten silloin finanssikriisissä 2009. Niin kun katsotaan näitä yksittäisiä indikaattoreita, niin on niin kuin paljon helpompi jotenkin vielä niin kuin suhteuttaa ja miettiä, että kuinka lähellä todellisuudessa ollaankaan sitä taantumaa. Ja näistäkin just saatiin viime perjantaina uusinta dataa noista kuluttajakysynnästä, mikä oli taas kaikkien aikojen huipuissa siellä. Eli niin kuin ei niin kuin näitä yksittäisiä indikaattoreita tutkimalla tunnu siltä, että oltaisiin kovinkaan niin kuin lähellä valahtamista sinne selkeäseen taantumaan. Toki nämä on jossain määrin niin kuin lägääviä, eli näistä me ei nähdä sitä etukäteen usein, mutta tosiaan, jotta me päästään siihen niin kuin selkeäseen surkastumiseen näissä tekijöissä, niin se vaatii sitä, että nämä lähtee laskemaan ja nähdään sitä syvempääkin laskua jossain vaiheessa laajalla rintamalla vielä. Jep. Jo se on totta, että siinä vaiheessa, kun nämä lähtee jyrkkään laskuun, niin osakemarkkinoilla meillä on jo housuissa, että se on niin kuin osakesijoittajalle vähän sille, no toi tapahtui jo. Tässä ehkä vielä pitää vähän just zoomaa ulospäin, niin kyllähän toi on vaikea sanoa paljon viime sykleistä voi ottaa mitään esimerkkiä, kun toi pandemia sotki niin paljon pakkaa, ja nyt vuorostaan tämä hirveä Ukrainan sota, että vaikka eihän länsitaloudet ei me missään sotatalousmoodissa tietysti olla, mutta kyllä periaatteessa talouteen niin kuin on tavallaan vähän erilaisia panoksia tällä hetkellä maailman vapauden puolustamisessa ja näin, että tämä ei ole ihan sellainen normaali sykli, mikä sitten miten ikinä määrittää normaali. Ehkä moni nykyihminen mieltää jotenkin, että normaali sykli on semmoinen, mikä elää omaa elämäänsä ja valtio ei puutu siihen, vaikka itse valtiohan puuttuu tietysti aina ja kaikkea ilman valtiota ei ole edes markkinoita. Tai on vaikea luoda mitään vapaata markkinamekanismia ilman, että sulla on joku niin kuin järjestämässä ja puolustamassa sitä käytännössä. Et on paha sanoa, että kuinka paljon nämä antaa tällä hetkellä hyvää kuvaa taloudesta. Et meillä on niin kuin samaan aikaan niin kuin ylikuumentumisen merkkejä, sitten just nuo, mitä äsken katsottiin, niin ne näyttää vuorostaan jäähtyvän, mikä tekee tästä vielä vaikea tulkintaisemman tilanteen. Et tuntuu, että on menty niin kuin kylmästä kuumaan veteen. Vähän niin kuin avannosta saunaan ja takaisin niin kuin ihan koko ajan. Saa nähdä kauan pumppu kestää vielä tässä menossa. Mutta sijoittajallehan nämä on itse silleen, että pikemminkin jos kaikki on kuumaa, niin ainakin tällainen niin kuin hotlajan näkökulmasta, jos se kuitenkin yleensä yrittää ajoittaa vaikka osakeostotilanteisiin, missä mieluummin mä katson tilannetta, missä nämä kaikki indikaattorit on niin kuin aika tuolla huonoja lukemia ja kaikki huutaa sitä maailmanloppua, että se tulee. Nämähän on yleensä sitten niitä hyviä ostopaikkoja. Että itselleni toisaalta on vaikea tai on mahdoton sanoa ennustaa, mihin ne tulee menee seuraavaksi. Mutta vähän niin kuin Howard Marks aina sanoo, että tavallaan ei voi tietää, mihin markkina on menossa, mutta sä voit vähän aistia, missä mennään nyt. Itselleni ehkä noi kertoo tässä vaiheessa, että niin kuin silloin aluksi sanoin siitä markkinanäkemyksestä, ei ole pakko olla aina mikään ultra härkä tai ultra karhu, mutta on hyvä hetki sellainen vähän vetäytyä sivuun ja mutustella rauhassa. Katsoa vähän, mihin hommat menee ja sitten siivota sitä salkkua hyvään kuntoon, että se sitten kestää ne seuraavat tyrskyt. Toi on siinä mielessä vähän vaarallinen, etenkin jos mietitään tämmöistä yhtään lyhyempi näköistä sijoittamista tai horisonttia, koska niin usein tuntuu siltä, että ei ole ehkä paras hetki, koska paras hetkihan on aina silloin, kun kaikki on just romahtanut. Niin, se on se hetki, se on hauskaa. Mahdollisimman nopeasti kaikki on romahtanut ja ikään kuin on niin kuin
mahdollisuus siihen niin kuin nopeeseen uuteen nousuun, mutta suurimman osan ajastahan markkina vaikuttaa niin kuin haastavasti hinnoitellulta, etenkin jos katsotaan vaikka viimeistä 15 vuotta. Markkinahan on aina kallis. Aina kallis, mutta se pysyy aina kalliina ja se ei niin kuin, se odottaminen tai sivussa pysyminen ole missään nimessä se oikea ratkaisu siinä, vaan niin kuin ennemminkin kannattaa koko ajan olla etsimässä niitä potentiaalisia ostopaikkoja sieltä, että niin kauan kuin ei käännytä niin kuin alaspäin näissä indikaattoreissa, niin luultavasti se markkina niin kuin pärjäilee ihan mukavasti. Joo, ja totta kai tämä ei ollut mikään siis kommentti, että pitäisi myydä, että sehän taas, meillä on toki eri, kun sähän pelaat silleen päiväetäisyydellä, tai parin viikon sisällä. Tai parin viikon sisällä, kun taas itse koen, että mun vahvuus on ehkä enemmän siinä, että mä katson 3-10 vuoden päähän. Suosittelen muuten katsojille, se on tosi kiva tontti olla, koska siellä ei ole moni ihmisiä. Saat siinä, joutuu kilpailemaan sua vastaan viikon säteellä, se on aika kova skaba. Sitten analyytikot 3-12 kuukautta, ihmisiä, joilla on koko päivän aikaa tutkia niitä yhtiöitä. Salkuhoitajat, heillähän on myös yleensä alle 12 kuukauden horisontti. Ei siksi, että he olisi niinku välttis itse hätäisiä tai huonoja pukua käyttäviä bulleroita, vaan siksi, että heidän asiakkaat haluaa niin lyhyellä aikavälillä niitä. Että sulla on tavallaan hirveä ruuhka ammattimaisia ihmisiä siinä alle 12 kuukauden säteellä. Sitten jos sä meet sinne 3-10 vuoden säteelle, niin siellä ei ole hirveästi ruuhkaa. Että voi rauhassa katsoakin, ottaa aikamoisia ennusten näkemyksiä yhtiöistä, että pitää olla sitten yhtiö, mitä voi katsoa niin pitkälle, mutta siellä on ehkä vähemmän. Mutta siitä perspektiivistä just miettii, niin ehkä just on nyt hyvä hetki sillä oletuksella, että se salkku tuli täytettyä niissä dipeissä, niin nyt on niinku hyvä hetki vaan istua ja antaa niinku voittoja juosta. Et totta kai voitot pitää antaa juosta ja katkaista ne tappiot, että ainahan salkussa on myös niitä virheellisiä sijoituksia kaikilla. Niitähän on aina hyvä tämmöisillä hetkillä mun mielestä niinku huonoja pois sieltä ja antaa hyvien sitten vaan juosta, jos ei niissä ole mitään vikaa. No mitä jos nyt jäi se syksyn dippi käyttämättä ja on niin varannut sitä sotakassaa nyt niitä ostoja varten, niin mitä se semmoisessa tilanteessa tekisit itse, jos sä oisit, että sä et olisi täyttänyt salkkuun, mutta nyt näyttää kuitenkin siltä, että talous on ehkä kääntämässä uudelleen kuitenkin nousuun ja ei ole sitä semmoista romahdusta ainakaan lähipiirissä, mitä ehkä moni odotti, tai mikä olisi johtunut näistä korkeammista koroista ja näistä koroista, mitkä meni ehkä vielä korkeammallekin kuin mitä osattiin odottaa vielä vaikka viime kesänäkään, että nyt ollaan menossa sinne niin kuin selkeästi yli 5% ohjauskoroissa Jenkeissä ja muuta, ja silti kaikki tuntuu porskuttavan ihan mukavasti vielä eteenpäin. Niin mitä sä siinä tilanteessa tekisit nyt? Että lisäisitkö nytten, tai mikä saisi sut lisäämään osakkeita tässä vaiheessa? Ja yleisellä tasolla. Yksittäisten yhtiöiden kohdallahan voi olla esim. Ihan eri, että mä oon tänä vuonna vaikka keventänyt incappia, mutta sitten mä ostin viikko pari sitten Admicomia vuorostaan. Admicomin osake on koko ajan valunut alaspäin, se ei ole nähnyt tätä rallia ollenkaan. Et se tavallaan kuvaa hyvin, että vaikka mä olisin yleistasolla varovainen, niin totta kai yhtiötasolla, niin ihan sama mitä ulkona satoi tai paistoi, oli minkälainen kriisi tai mitä vaan. Jos hyvä yhtiö tulee alelaariin, niin sittenhän sitä niinku olisi mun mielestä yleensä ainakin järkevää ostaa, jos pääsee hyvään bisnekseen osakkaaksi edulliseen hintaan. Ja sitten päästäänkin ehkä tähän, että eihän se ole vaan se makrokuva, vaan onhan tavallaan sun tuotto-odotuksen osakkeesta vaikuttaa tosi paljon se, mitä sä niistä myös maksat. Tämä ei ole ihan niin kuin ilmeisesti jotkut ammattilaisasuntosijoittajat aina sanoo, että se tavallaan tuotto tehdään sillä ostohetkellä, tai ainakin monesti tuntuu ihmiset niin kuin hokevan. Osakkeissahan se ei onneksi ole ehkä ihan niin armotonta, koska pörssiyhtiöt muuttuu ja elää, ja jos sä maksat hyvästä yhtiöstä liikaa, niin sen yhtiö, joka luo arvoa, eli sen sijoitetun pääoman tuotto ylittää sen pääoman kustannuksen, niin jos se yhtiö pystyy semmoiseen seuraavat 20 vuotta, niin se on teoriassa ihan sama, mitä sä siitä maksat. Sä pääset silti ihan kohtuullisiin tuottoihin ja varmaan voittaa se indeksi varmaan, mihin moni osakepoimija kuitenkin lopulta tähtää. Mutta tässä ehkä nykytilanteessa on just se, että jos osakkeet olisi halpoja keskimäärin siis, ei ne ole törkyhintaisia sinänsä, mutta ehkä itse, tähän riippuu myös, mulla on itselläni ehkä semikorkea tuottovaatimus, minkä takia mä muutun tosi nirsoksi, tosi nopea. Ja sitten taas, jos tyytyisi vähempään tuottoon, niin kyllähän sitkin nykymarkkinassa edelleen olisi ostettavaa. Mutta ehkä itse tykkään eniten tilanteesta, missä osakkeet on sen hintaisia, että voi päätellä, että niihin on ladattu odotus tosi keskinkertaisesta tai jopa huonosta tulevaisuudesta. Että sijoittajat selkeästi katsoo, että ne ei enää pysty siihen arvonluontiin, mihin ne pysty aiemmin. Ja viime syksyllä just oli mun mielestä vaikka viimeksi semmoisia tilaisuuksia. Kun taas nyt tuntuu, että niihin on hinnoiteltu, että talous jatkuu vaikka edes kohtuullisen hyvänä ja kaikki menee ihan hyvin. Ja sitten
jos asiat meneekin hyvin, niin sun tuotto jää aika laihaksi, ellei se niin sit tietysti lähde livohkaa. Se on eri asia, että jos salkku kiertää koko ajan, niin sitä voi yrittää pelailla sitä lyhyttä peliä, mikä on tietysti vaikea, kun sitä yrittää niin moni muukin. Mun mielestä kärsivällisyyshän on tässä laissa tosi hyvä. Kyllähän näitä dippejä on tullut parin vuoden välein. Näitähän on tullut... No nyt on tullut viimeiseen pari vuoteen, on tullut juhaan tahtiin, mutta sitä ennen tuntuu, että niitä ei tule ollenkaan ja ikään kuin niin aika hitaasti valutaan ylöspäin, vaikka se 2016 lyhyestä sivuttaisliikkeestä, niin sen jälkeen mentiin aika tasaisesti ylöspäin, eikä tullut isompia dippejä. Nyt on hemmoteltu dippiosta ja ehkä siinä tosin, jos tottu ostamaan niistä nopeista parin kuukauden dipeistä, niin sit osti vähän liian aikaisin silloin helmikuussa 2022 ja sitten on kioutunut vähän kärvistelemään tässä markkinan mukana. Siinä on pari dippiä joutuu ostaa jo kyllä. Joo. Ei se BTDF, niin miten pääse meneekään se akronyymi, niin eihän se aina niin kuin toimit tietysti, että se pitää aina, olisi hyvä ehkä jonkinnäköinen tietoisuus olla siitä osakkeen arvostuksesta ja muuta, että ei jokainen dippi suinkaan aina suoraan ostopaikka. Tietysti kun tarpeeksi syvälle mennään, niin sitten yleensä kuitenkin on. Jes, otan viimeinen juttu vielä tästä makrosta ja nimenomaan ehkä niinku tärkeimmästä näistä, minkä perusteella sitä taantumaakin määritellään, eli tämä ylin ja toka ylin, eli käytännössä nuo työllisyysluvut, jotka mun mielestä niin kuin vaikuttaa käytännössä sitten taas niin kuin melkein kaikkiin näihin alla oleviin. Eli jos kotitaloudessa ollaan töissä, niin silloin siellä yleensä tulot pysyy hyvänä, pystytään käyttämään rahaa ostoksiin, oli ne sitten palveluita tai tavaroita. Et ehkä niin kuin ainoa, johon toi ei niin suoraan vaikuta, on tämä niin kuin teollisuustuotanto näistä indikaattoreista. Joten toi työllisyys on ehkä niin kuin tärkein ja ehkä se, joka on niin kuin vaikeinta tällä hetkellä nähdä pettävän alta, koska tuntuu siltä, että tuolla työmarkkinoilla on niin kova veto päällä ja niitä avoimia työpaikkoja jopa tuntuu siltä, että alkaa olla vähän semmoista niin kroonista vajetta siellä työmarkkinoilla, johtuen siitä just, mihin aikaisemminkin viitattiin, että monessa maassa on kääntynyt se demografinen muutos siihen suuntaan, että työikäinen väestö alkaa vähenemään. Joten jos ollaan niin kuin siirrytty pikkasen siitä ajasta, missä me ollaan eletty nyt niin kuin monta kymmentä vuotta, missä se työikäinen väestö koko ajan kasvaa, niin tähän aikaan, missä mennään ehkä sivuttaan ja jopa niin kuin se työikäinen väestö alkaa vähenemään niin kuin, sekä Jenkeissä, Euroopassa, Japanissa ja Kiinassa yhteen laskettuna. Ja kuitenkaan se väestö kokonaisuudessa ei vielä vähene, eli se kasvaa edelleen, eli sitä kysyntää sitä koko väestöstä kuitenkin on. Ja meillä on tämmöinen niin kuin ikään kuin työvoimapula jossain määrin niin kuin näissä niin kuin kehittyneissä talouksissa. Joten mun teesi on se, että ollaan niin kuin siirrytty vähän uuteen aikaan työmarkkinoilla, jossa niin kuin on vaikea nähdä sitä työttömyysasteen kohoamista johtuen tästä rakenteellisesta työvoimapulasta, jossa yritykset jo nyt elää ja ehkä niin kuin vielä enenevässä määrin tässä seuraavan 10 vuoden aikana tullaan elämään. Ja jos tämä on niin kuin oikeastaan se, mitä vaaditaan sen isomman tai syvemmän taantuman triggeröimiseksi, että se työttömyysaste lähtee nopeeseen nousuun, niin mun teesi ja pointti on ehkä se, että talous on ehkä hieman resilientimpi sille taantuman syntymiselle johtuen tästä näin supervahvasta työmarkkinasta ja sitten työvoimapulasta, mikä meillä vaikuttaa tällä hetkellä työmarkkinoilla olevan. Se on, ja firmat tuntuu, ne Euroopassa muutenkin tykätään pitää kiinni työntekijöistä, koska heidän irtisanominen on byrokratiasta ja muusta johtuu hieman vaivalloisempaa, mutta nyt ilmeisesti Yhdysvalloissakin ei välttämättä enää niin herkästi sitä porukkaa heitetä pihalle kuin aiemmin, koska sen takaisin saaminen on suorastaan niin kallista. Ja toiseksi siinä niin kuin tuossa näkyy noin avoimien työpaikkojen määrä, yli 10 miljoonaa paikkaa jenkkitaloudessa, missä muistaakseni ulkoa käy duunissa ehkä joku päälle 150 miljoonaa, 160 miljoonaa ihmistä, niin tuo on aika historiallisen paljon. Ja toi sun teesit niin kuin, ainakin tämmöiseen omaan korvaan kuulostaa niin kuin semmin järkevältä, että voi hyvin, niin kauan kuin ei riko. Tähän voi olla tietysti nyt, että viimeisen 2 vuoden päästä me hylätään se meidän vanha perusoletus, että meillä on aina vähän kroonisen korkea työttömyysaste ja kysyntäpuoli niin kuin on heikko ja sen takia talous jätättää. Nyt 2 vuotta on ollut toisinpäin, että kysyntä on ollut tosi kovaa ja talous käy sen takia niin hemmetin kuumana. Voihan olla, että jos saadaankin se taantuma sitten lopulta kauan, maailman odotetuin taantuma, ehkä näin pitäisi sitä, jos sieltä oikeasti tuleekin täydellä voimalla ja sitten se kuvio taas muuttuu, mutta
toi demografia on kyllä tosi mielenkiintoinen ja siitä niinku on tässähän on tämänkin videon aikana tullut monenmoista, että on se Japanin esimerkki, että se onkin vaan deflaatio loputtomasti ja näivettymistä ja sitten tosiaan se argumentti, että se on inflatorista, että se on kyllä mielenkiintoista. Varmaan vasta aika sen näyttää, nyt sitä voi vaan niinku arvailla ja sijoittajan näkökulmasta miettiä, mitkä sektorit siitä hyötyy, tai ehkä jos haluaa salkkua asemoida eri skenaarioihin, niin löytyy eri sektoreita firmoja, jotka voi pärjätä myös maailmassa, missä sulla jää inflaatio ja korot paljon korkeammalle tosi pitkäksi aikaa ton siirtymän takia. Talouskasvukuvaahan toi myös tekee jonkinnäköisen loven, koska jos yksinkertaistaa taas, niin talouskasvuhan tulee siitä, että sulla on enemmän käsipareja tekee töitä ja ne tekee sen työn vähän tuottavammin. Niin kuin aluksi viittasit, niin työn tuottavuuden kasvuhan on heikentynyt. Ihmisten se aluksi luultiin, että tietokoneet ja internetti lisää tuottavuutta ja sitten meidän kaikki innovointi on mennyt johonkin TikTok-videoihin käytännössä. No vähän karrikoiden, mutta siis tavallaan niissä on kyllä edistetty paljon, mutta ne ei näy noissa ekonomistien tuottavuusluvuissa käytännössä koskaan. Ja tosiaan, niin kuin tuossa näkyy tuo demografia, niin käsipareja ei tule lisää. Et se on mielenkiintoista nähdä, miten mä aiotaan taklata se esiin kaikki huoltovajeet ja miten vastata siihen, en mä roboteilla vai millä se ratkaisu on. Yksi on tietysti maahanmuutto, mutta se on tietysti poliittisesti arka aihe, eikä YouTube julkaistava video. Siitä varmaan kannattaa puhua hirveästi lisää, sieltä ei aina tule niitä kaikista välkyimpiä kommentteja siinä vaiheessa, mutta se on jännä nähdä nyt, kun se vielä tapahtuu koko maailmassa. Japani on ehkä ollut vähän huono laboratorio, koska se on ollut yksin ja sitten tavallaan muussa maailmassa työvoimaa edelleen on ollut niin paljon saatavilla. Nyt se tapahtuu tosi laajassa mittakaavassa, tosi isossa taloudessa samaan aikaan. Niin ja tässäkin kuvaajassa taidetaan ottaa vielä ainakin se jonkunlainen maahanmuutto vielä mukaan tähän laskuun. Ja silti meillä kääntyy niin kuin se työikäisten määrä laskuun. Et toki se vaikuttaa varmasti tuohon niin kuin, talouskasvun vahvuuteen. Mutta tässä niin kuin lyhyellä aikavälillä ja tässä niin kuin etenkin tässä transformaatiovaiheessa tai tässä vaiheessa, kun me käännytään tai saavutettiin tämä lakipiste ja ollaan menty pikkasen siitä eteenpäin, jossa ei vielä olla siinä ainakaan niin kuin nopeammassa työvoiman supistumisvaiheessa, niin jotenkin oma ajatus, mitä on kypsytellyt tässä viime aikoina, on nimenomaan se, että se saa tuosta niin kuin taloudesta ja työmarkkinasta niin resilientin, että se on vaikea painaa taantumaan, kun ei saada sitä niin kuin normaalia taantuman aiheuttajaa niin kuin käyntiin sieltä, ja se on nimenomaan se työmarkkina, koska nopeasti mitä tapahtuu silloin, kun ihminen irtisanotaan, on se, että jos sulla kotitaloudesta yksi ihminen irtisanotaan, niin se vaikuttaa saman tien 4 ihmisen kysyntään periaatteessa. Ja saman tien, kun nähdään, että taloudessa aletaan niin kuin, irtisanomaan ihmisiä, niin se pelko levii laajemmin, laitetaan niitä kukkaronnyörejä jo muutenkin vähän niin kuin suppuun, ei pelkästään sen takia, että ollaan niin kuin irtisanottu tai ollaan niin kuin lennetty pihalle duunista, vaan sen takia, että naapuri on ehkä tai joku samasta duunipaikasta tai tälleen. Sillä tavallahan se talouden taantuma saa vielä lisäkierroksia ja sitten irtisanomistahti vielä siitä entisestään kiihtyy. Toi on niin kuin se, mitä yleensä tapahtuu, ja jotenkin niin kuin, kun tätä dataa on tässä pyöritellyt, niin vaikuttaa siltä, että tuommoisen tilanteen syntyminen on tällä hetkellä paljon epätodennäköisempää kuin se on ollut tässä näissä niin kuin historiallisissa taantumissa, katsotaan 20 vuotta taaksepäin. Tuosta tuli mieleen yksi pointti, minkä luin jo hetki sitten, mutta toi liittyy myös toi talouden resilienttiys siihen, että kun sijoittajat oppi finanssikriisin jälkeen, että kun sulla on sitä slackia niin paljon taloudessa, miksi se dipistä ostaminen toimii on aina se, että kun talous hyytyy, niin sitten aina pystytään elvyttämään tosi rajusti, koska se ei näy niin kuin melkein missään, varsinkin keskuspankkielvytys ei vaikuta kauheasti reaalitalouteen ja julkista elvytystä ei tullut, paitsi nyt pandemiassa, niin voi olla, että jos toi resilienttiteoria, niin jos se pitää niin kuin paikkaansa ja kutinsa, niin meidän kaikki taantumat, niin niihin ei voida vastata edes samalla elvytyksellä. Että siinä korot ei enää aina automaattisesti mene suinkaan nollaan tai negatiiviseksi, vaan ne ehkä menee vähän alas. Ja sitten itse asiassa niitä pitää nostaa tosi nopeasti, koska se talous meinaa heti ylikuumentuu. Mielenkiintoista nähdä, tuleeko se menee tolleen. Sitä ei tietysti kukaan nyt tässä vaiheessa voisi ennustaa, mutta mun mielestä se tuntuu ainakin nyt ihan realistiselta skenaariolta, että tavallaan talous on koko ajan lievässä vähän semmoisessa ylivirittyneisyys tilassa, ellei sitä niin kuin lyö ihan täysin kanveesiin. Sehän on sitten eri asia, mutta siitä skenaariosta me nyt tässä ei suinkaan niin kuin puhuta. Mutta jos tulee vaan lieviä taantumia, niin se voi olla, että sijoittajan ei suinkaan kannata odottaa mitään, että no niin, nyt keskuspankit tulee apua ja pelastaa, mutta vaan ne ei ehkä pysty edes tekemään, jos ne haluaa pitää siitä inflaatiotavoitteesta kiinni. Ja toistaiseksi ei näytä olevan merkkejä siitä, että ne olisi sen inflaatiotavoitteen hylänneet.
Musta tuntuu, että olette nyt makrosta puhunut ihan tarpeeksi, niin voitaisiin siirtyä pikkuhiljaa tuonne osakemarkkinan puolelle. Eli jos miettii niin kuin osakemarkkinan kehitystä nyt viimeisen vuosikymmenen ajan oikeastaan, niin ne on mennyt aika linjassa kumminkin tulosten kanssa. Että tässä ei nyt siinä mielessä niin kuin varsinaisesti mitään sellaista kuplautumista siinä mielessä, että tulokset kumminkin nousseet ja sitä myöten myös osakemarkkinat on nousseet, niin voidaanko me odottaa myös jatkossa nousevia tuloksia, nyt kun sä oot Inderesiltä ja me ehkä täällä katsotaan TCS ehkä enemmän sitä hintaliikettä, eikä niinkään välttämättä, toki katsotaan slideja ja makroja ja näitä, mutta te olette siellä Inderesin puolella näitä niin kuin eksperttejä tuloskatsana suhteen, niin näette te, että tulokset kumminkin jatkaisi nousua vielä tästä eteenpäin, vai mitä te odotatte? Inderessä ei valitettavasti SP500 seuraa, että me joudun tukeutumaan konsensusodotuksiin ja omiin aivotuksiin. Helsingin pörssissä muistaakseni kyllä, jos nopea siitä mainitsee, siitähän tietysti löytyy meillä ihan ok, niin kuin jos katsoo mediaania, niin muistaakseni siellä on aina se on sellainen talon kiintiöennuste, on se noin 10% tuloskasvu. Se on toki analyytikoilla yleensäkin, mutta toki siellä löytyy hyvin perusteluita aina kun firmat parantaa. Ja sitten se muokkautuu aina tälleen pitkin vuotta. Tämä on yleensä se kuvio, joo, mutta se on niin kuin ehkä rakenteellinen tapa alalla. Siinä on tosiaan itse asiassa hyviä perusteluita, koska yleensä tavallaan alkuvuodesta ei voi nähdä niitä niin kuin mönkään meneviä ERP-projekteja tai yritysten, niin kuin, se on yrityksillekin se ennustaminen on itse asiassa lopulta aika vaikeaa, niin kuin nähdään negareista ja posareista, ei ne sielläkään näe, niin tuskin analyytikko pystyy ennustamaan sitä kuitenkaan sen paremmin, minkä takia yleensä kieltämättä ennustekuviot näyttää tältä. Mitä SP500 tulee, niin nythän itse asiassa tuloskauden myötä tämän kuluva on 2023 vuoden EPS-ennuste SP500-indeksillä. Hän on itse asiassa laskenut jo vuoden 2022 alle, eli nythän odotetaan jo tuloskasvua koko vuodelta. Tosin muistaakseni niin, että se painottuu enemmän näihin ekoihin kvartaaleihin ja sitten loppuvuonna ikään kuin käännyttäisiin taas tuloskasvu-uralle ja sitten se menee siihen. Se näyttää lähes aina samalta, että se 10% tuloskasvu nimellisesti on se perusennuste sitten aina seuraavat vuodet. Sittenhän niin kuin tuossa vasemmalla näkyy, kun mä nostin vartissa, tästä on jokunen viikko, niin tavallaan tuossa näkyy hauskasti, miten 12 kuukauden päähän ennustettu EPS ja pörssi kulkee yleensä aika käsi kädessä, mutta joskus on jaksoja niin, että pörssi nousee rajusti, vaikka tulokset ei juuri liiku. Ja joskus taas on jaksoja, että pörssi voi jopa laskea ja tulokset nousee, tai tulokset laskee ja pörssi nousee, mutta varsinkin lyhyellä välillähän pitää muistaa, että pörssiin liikuttaa paljon likviditeetti, lyhyen aikavälin murheet, inflaatio ja korot. Esim. 80-luvulla, kun alkoi se yksi historia isoimmista nousumarkkinoista, mikä huipentui lopulta siihen 2000-luvun teknokuplaan, pörssi nousi vuosia itse asiassa muistaakseni ilman tuloskasvua, mutta se pörssi lähti jostain PE8-arvostuksesta, ja kun inflaatio lähti taittua sieltä 20%, missä se oli silloin, niin tietysti osakkeet lähti ampaseen ylös. Ihmisten salkuissa osakepaino oli ihan naurettava alhainen, ja sitten se lähti hitaasti korjaantumaan, ja lopulta sitten tuloskasvukin tuli siihen mukaan ruokkien. Et pitkässä juoksussa on ihan oikein väittää, että periaatteessa pörssi ja tulokset kulkee käsi kädessä, ja se on ihan loogista, jos miettii, mistä se yhtiön nykyarvo muodostuu, niin sehän on niistä tulevista kassavirroista, jotka sitten jollain hassulla tuottovaateella tuodaan tähän päivään. Ei siihen tarvitse upota sen niin kuin syvemmälle tässä, mutta tavallaan ei ne osakkeet lillu missään tyhjössä. Että kyllä siinä aina joku fundamentti ne kuitenkin sit sitoo niihin tuloksiin. Nythän on mielenkiintoista nähdä, noin on ropissut koko ajan alla, noin odotukset, ja en mä usko, että osaisin itse ennustaa sen paremmin kuin tuhannet huippuennustajat vaikka Yhdysvalloissa, mutta voi vaan todeta sen, mikä äsken tuotiin ilmi, että monesti ennusteet on vähän optimistisia. Ja yksi kysymysmerkki, mistä on vaikka meidän foorumillakin ollut paljon hyvää haastoa, on ollut se, että tällä hetkellä yhdysvaltalaisyhtiöiden kannattavuudethan on ihan superhyvät. Jos katsotaan liikevoittomarginaaleja, se on tullut vähän alas SP500, mutta se on edelleen niin kuin aivan huippusyklin tasoa, että kestääkö se kannattavuus edes indeksitasolla, vaikka siellä on maailman parhaat, on Microsoftia, on Applea ja tämmöisiä huippuyhtiöitä, jotka pystyy siirtämään niitä nousevia kustannuksia aina asiakkaille, ja asiakkaat, kukaan ei mukise niistä iPhone-hinnoista, tai en tiedä yhtään yhtiöä, joka uskaltaisi haastaa Microsoftia jostain Officen paketin hinnoittelusta. Mä veikkaan, että siinä ei saa vaan niin kuin nielet ne kaikki, mitä ne sieltä antaa. Mutta siitä huolimatta luulisi, että se kannattavuus vähän hapettuisi jossain vaiheessa. Et ehkä se lähivuosien, ja sitten lähivuosina ainakin se on hyvä tiedostaa, että vaikka ehkä on vaikea ennustaa, mihin ne menee, mutta on hyvä tiedostaa, että sieltä odotetaan kuitenkin tämän yhden paussivuoden jälkeen taas tuloskasvua. Niin jos vaikka se makrokuva lähtee heikkenee tosi rajusti, niin silloin voi sanoa suoraan, että todennäköisesti myös ne lähivuosien ennusteet tulee
ropisten alas. Mikä sitten tietysti heti alkaa näkyä siinä, että tuo indeksin arvostustaso tällä hetkellä P-luku taitaa olla 17-18 eteenpäin katsoville tuloksille. Se on tavallaan perusteltavissa sillä, että SP500 on, miten mä sanoisin tämän tosi yksinkertaisesti. Periaatteessa yhtiön arvoa ajaa kasvu ja sitten kasvun kannattavuus. Ja se kasvun kannattavuus tarkoittaa tässä tapauksessa sitä, minkä tuoton se yhtiö saa niille pääomille, jotka se sijoittaa sinne liiketoimintaan takaisin. Jos yhtiö kasvu on kannattamatonta, tai sanotaan se pääsee siihen niin kuin peruskannattavuustasolle, niin silloin se ansaitsee ns. Converted multiplen. Jos sun tuottovaade on 10 pinnaa, niin sitten se on PE10 käytännössä, minkä se ansaitsee. No, jenkkipörsseissä kun on PE18, ja sitten meillä Euroopassa se on joku PE13 tällä hetkellä, jengihän aina miettii, miksi jenkkiosakkeet on niin kalliita. Siihen on hyvä syy. Jenkkiosakkeiden, jos katsotaan sijoitetun pääoman tuottoa, niin se on McKinseyin papereissa joku noin 17 pinnaa. Oman pääoman tuotto, mikä ehkä indeksitasolla toimii ihan ok. Siellä on kuitenkin pankkeja, joille sun pitää katsoa sitä oman pääoman tuottoa. Niin se kävi jopa 20%. Meillä Euroopassa vastaavat luvut taitaa olla ehkä 13 tai allekin. Meidän yhtiöt ei ole siis yhtä kannattavia. Sen takia Jenkeissä se korkeampi arvostus on yleensä ihan perusteltua. Mutta nyt onkin hyvä kysymys, että Jenkeissäkin itse asiassa vaikka oman pääoman tuottoa, jos katsoo, mä saan Blummalta 30 vuodelta, niin keskiarvo on itse asiassa päälle 13 pinnaa. Buffett puhuu 70-luvun teksteissä myös 13 pinnan oman pääoman tuotosta, joten näistä muinaisarkistoista mä päättelen, että itse asiassa toi pääoman tuotto on yli ajan pysynyt kuitenkin tosi vakaana. Se ehkä heittääkin hyvän kysymyksen, että kannattaako nykytuloksia, että onko ne tulokset sitten lopulta kuitenkin tässä mielessä kuplassa, että pystyykö se kova kannattavuus niillä yhtiön lopulta kestää niin kuin vuosia. Se ei ole välttämättä siis parin kvartaalinkaan murhe, vaan se on lähinnä, että mitä jos ne palautuu sinne pitkäaikavälin keskiarvoon, sanotaan seuraavan 10 vuoden aikana. Sitten tuli siellä valtava vastatuuli. On moni hyviä argumentteja, miksi ne ei näin tekisi. Globalisaatio, winner takes all-efekti, näin niin kuin muutaman mainitakseni käytännössä, että meillä on niin kuin vaikka just alustatalouden yhtiöitä, jotka on, niin kuin niillä on sitä hinnoitteluvoimaa eri tavalla kuin aiemmin, mutta silti lopulta yleensähän markkinatalouden hyvä puoli on se, että se murtaa niitä monopolistisia yhtiöitä ja sen takia kuluttajat lopulta voittaa. Sehän on se idea, että se lopulta, että meillä on sellaisia Coca-Colan kaltaisia yhtiöitä, jotka vuosikymmeniä takoo ylikorkeita tuottoja omistajilleen, niin sehän on itse asiassa tavallaan ne on vääryyksiä meidän systeemissä. Oikeastaan talouden pitäisi palvella ihmistä, ja silloin lopulta tuommoiset ylituotot menee aina pois. Ja näin se suunnilleen toimiikin. Viimeisen 40 vuoden aikana 80% SP500 firmoistahan on pudonnut pois indeksistä, tai ne on syöty, tai ne on mennyt konkurssiin. Että kilpailu periaatteessa toimii. Siksi on niinku ronskia olettaa, että yhtiöt pystyisivät tuommoisiin supertuottoihin jatkuvasti. Tämä on ehkä sellainen niin ison kuva. Tämä ei ole sellainen, niin kuin, ei haittaa niin treidaajaa ollenkaan, mutta tällainen niin holdajan näkökulmasta, että ostanko mä nyt näitä tuloksia sille, että niissä on itse asiassa 30% ilmaa. Mun mielestä se on diippi kysymys, mitä pitäisi ottaa miettiä enemmän. Joo, tuossa on varmaan se suurin yksittäinen syy siihen, että minkä takia ne tulokset on ollut niin paljon, tai yritykset on ollut niin paljon kannattavampia, on ollut se, että se kannattavuusparannus on kuitenkin tullut niin kuin tietyiltä aika kapealta sektorilta itse asiassa. Muistan nähdä, niin sulta joku kuvaaja, että se on just se softa ja se digitalisaatiosektori, mistä se on tullut käytännössä, se tulosparannus tai ainakin suurin osa siitä. No liikevoittomarginaaleissa, joo. Joo, eli käytännössä kuitenkin niin kuin siihen on ikään kuin hyvä syy, että minkä takia viimeisen 10, 15, 20 vuoden aikana ollaan tehty niin paljon parempaa tulosta, kun digitalisaatio on mahdollistanut sen paremman tehokkuuden näissä yrityksissä. Ja siellä on ne monopolistisia väijäreitä. Hauskana kuriositeettina mainittakoon, että SP500 tuloksesta vuorostaan kannattavuutta kantoi finanssisektori, pankit ennen finanssikriisiä. Ne oli se sen ajan titaanit, jotka jauhoi yli 20% oman pääoman tuottoa. Ja mitä sitten kävikään? Nykyään se sektori tekee kyllä 15% SP500 tuloksesta, on se merkittävä, mutta ei ne enää ne on nyt vasta alkanut pääsee 15 vuoden krapulan jälkeen sille samalle tasolle suunnilleen, eikä kaikki ole läheskään vielä sillä tasolla, missä ne oli ennen finanssikriisiä, koska sääntely on niin kovaa. Mutta se tavallaan on teknoissakin hauska esimerkki, että on tosi monia hyviä argumentteja siitä, että onhan monet teknoyhtiöt on kypsempiä, mitä ne oli 15 vuotta sitten. Monet on niinku rakenteellisesti kannattavampia. Niin kuin joku Microsoft, niin nykyään se on käytännössä niinku pilvipalveluyhtiö ja
tosiaan 15 vuotta sitten siellä oli se hullu, oliko se Balmersen nimisen toimari, ja se oli ihan sekoilu käytännössä toiminta, että yhtiöiden laatu on niin kuin noussut tosi monella tapaa, mutta silti voi kysyä, kun yhtiön osakkeen nykyarvohan, kun se tulee sieltä 10 vuosien kassavirroista, niin sunhan pitäisi tavallaan vähän haistella, tai tehdä niitä tosi jokaisessa osakkeessa, vaikka jengi väittää, että ne ei niin kuin tee isoja oletuksia, mutta vaikka sä ostaisit jonkun P10-lapun tuolta, niin onhan siinäkin niin kuin oletus, että se tulee vielä seuraavat jotain 10 vuotta ainakin tekee tulosta, ja silloin sä pääset vasta niin kuin omille periaatteessa, jos vähän huono esimerkki, kaikki on staattista, että aina kun sijoittaa ihan mihin tahansa, niin tekee todella ronskeja oletuksia lopulta tulevaisuudesta, ja siksi varsinkin niissä pitkäaikavälin oletuksissa olisi ehkä kuitenkin hyvä olla aika konservatiivinen. Palaten siihen, kun mä sanoin alussa, että en ole niin kuin superhärkäin, superkarhukaan, enemmän neutraali tai varovainen. Just se, että pörssiin on ladattu niitä odotuksia siitä, että tuloskasvu jatkuu vuoden päästä aivan viimeistään. Jos ei se toteudu, niin tulee lunta tupaan, ja toi SP500, se PE18 kerroin, niin se voi olla hyvinkin alempi, tai tulostaso voi olla normaalisti paljon alempi, joten siinä kannattaa olla mun mielestä enemmänkin varovainen. No tuloksista sitten sun tuloksiin. Eli voidaan katsoa sun salkku. Mehän normaalisti katsotaan tällainen mun ja Jukan salkkua, mutta mä en tiedä, onko meidän salkkuissa nyt viimeisen viikon aika Jukankaan hirveästi tapahtunut mitään. Mielenkiintoista katsoa, että mitä sun salkusta löytyy tällä hetkellä. Haluatko sä ottaa pienen tämmöisen esittelykierroksen? Että siellä on aika monta riviä kumminkin. Joo, mielelläni. Tosiaan serveristä löytyy julkisesti tämä mun henkilökohtainen salkku. Selvennyksenä, niin noi Inderesin osakkeet on henkilöstö Annissa tuohon salkkuun hankitut. Loput on sitten Hodlarissa siellä makaamassa. Niin kuin näkyy, salkku on semikeskitetty, mutta näin se on ollut melkein sen koko vajaa 14 vuotta, mitä on sijoittanut. Siellä on niin kuin yleensä semmoisia paikkansa ansainneita omistuksia ja sitten on hirveän litania vähän pienempiä. Niin kuin näkyy, aika kasvupainotteinen, että jos miettii Kuutti Groupia, teknologiayhtiö, hyvin ottanut lunta tupaa, mutta itse on sijoittanut siihen jo 2018 ensimmäisen kerran. Viime kesänä tankkailin tosin ekan kerran 70 eurossa, mikä oli jälkeen aivan liian korkealta, mutta siitä sitten jatkoin, vaikka se tuntui tietysti sillä hetkellä tosi hölmöltä. Mun mielestä Helsingin pörssin edelleen makeimpia pippurisia kasvutarinoita. Toki nyt kun osake on melkein tuplannut sieltä tämän syksyn pohjilta, niin ei se niinku taaskaan mikään halpa ole, mutta olen toistaiseksi positiivinen sen pitkän aikavälin tarinan suhteen, vaikka on siinä toki vähän pomppuja tullut. Remedy. Se sun näkökanta oli aina se joku 3-10 vuotta. No kun mun mielestä Kuutis se on teknologiayhtiö, että siinä ei toki, ei siinä niinku kannata överikauas, mutta ne asiakkaat, niin ei ne niitä teknologiavalintoja nyt 2 viikossa kuitenkaan vaihda, että kyllä toi ei ole kuitenkaan toi ei niinku kuluttajateknologia-business, vaan ihan B2B, niin se ei pitäisi ihan niin nopeasti lähteä jalat tai maa jalkojen alta niin sanotusti. Remedy, peliyhtiö, silloin tänä vuonna ehkä jännittävämpi paikka, kun tulee Alan Wake 2 syksyllä ulos, mitä venaan, että pääsee myös pelaamaan. Siinä on myös yhtiöllä näytön paikka, he ei ole pari vuoteen nyt julkaissut käytännössä isoa peliä, että pitää taas lunastaa sitten sijoittajan oletukset. Boreo, sarjayhdistelijä, ostin aivan liian korkealta, niin kuin näkyy rivissä, on 36 pinnaa pakkasella. Itse asiassa tänään analyytikko kääntyi nyt lisäpuolelle ja tulos tulee loppuviikosta, joten saa nähdä, tuleeko sitten jossain vaiheessa ehkä lisäiltyä. Itse yhtiön niin kuin mun mielestä meillä ei Helsingin pörssissä ole juuri oikeastaan muita sarjayhdistelijöitä, eli yhtiöitä, jotka ostaa pienempiä firmoja edullisin kertoimin, luo sitä kautta arvoa, ne ei edes yritä integroida niitä, ottaa lähinnä ne rahoitussynergiat, sitten se kassavirta sijoitetaan eteenpäin. No on Ruotsissa ihan älyttömästi, ja se olisi siisti nähdä, että Suomessa joku pystyy replikoimaan tuon menestysmallin. Kamux, tämä autokauppias, saa nähdä, mitä uusi toimari saa siellä aikaiseksi. Wärtsilä ei ollut, sitä mä astin tuossa just syksyllä, se energiakortti. Meidän analyytikon Erkki Vessalan sanoin, kun on lyönyt jokaisen hevosen puolesta vetoa, niin kuin Wärtsilä on tehnyt, niin jonkun on pakko osua niistä tulevista energiamuodoista, ja sitten sit nautitaan. Sitten on näitä pienempiä inkäppiä, sitä mä oon just tänä vuonna kevennellyt, että se oli itse asiassa, taisi käydä salku isoimpana jopa alkuvuodesta, mutta sitä mä oon keventänyt. Se on älyttömän hyvä yhtiö, pääomakevyt, tosi kannattava, mutta yhdestä asiakkaasta tulee yli 60 pinnaa tietääksemme liikevaihdosta, niin jos sille käy jotain, niin se oli sitten melkein käytännössä siinä. No Revenio Groupin varmaan tietää kaikki vanhemmat sijoittajat huippuyhtiöt. Sitten on paljon tämmöistä pienempää silppua. Momentum Group on ruotsalainen sarjayhdistelijä ja Embracer vuorostaan pelialan sarjayhdistelijä. Ja Embracer arvostus ei pakota päätä, mutta se on ehkä noista sellainen, mitä eniten on tarkkailulasin alla, että se voi olla, että se joko leviää kasaan tänä vuonna se yhtiö tai sitten se lunastaa ne odotukset. Viime vuosien toi 5 vuoden, kiitos Jukka, kun otit tuon 5 vuoden tuottograafin, koska vuoden tai
vuoden tai kahden ei niin kuin näkyy, tostakin voi päätellä, että kaiken muun hype- ja teknokuplan mukana omakin salkku tietysti lähti ylös ja on sen jälkeen itse asiassa puolittu pahimmillaan huipuista toi puuhasalkku. Et tuli nyt sekin koettua. Aiemmat laskut on ollut maks 33% salkussa. Tulipahan nyt toikin koettua. Toi piikki, mikä näkyy 21 vuoden lopulta, ei ole itse asiassa todellinen. Se johtuu tuosta, kun osallistui Inderesin henkilöstöantiin, niin toi tuottografi sekosi siitä. Eli toi todellinen tuotto ei ole kuitenkaan ihan 3,5. On se niin kuin siis silti paljon, mutta siinä on tullut ehkä joku 100% tai jotain hyvää, ehkä nopeasti arvioida. On se toki silti nyt indeksi voittaa mennä kaiken, mutta rehellisyyden nimistä todettakoon, että ei se ihan 3,5 kuitenkaan oikeasti ole. Sulla ei ole kumminkaan mitään niin kuin tuolta rapakon toiselta puolelta tässä salkussa. Sanoit, että tämä on niin kuin joku puuhasalkku, niin onko tämä sillä lailla, että tässä sulla on niin kuin pohjoismaisia vai onko sulla ylipäätään muualta? Ei ole, että eikä siis se Hodlarissa on niin kuin Inderessi ja siellä on vähän Kuuttia ja Boreoa ja Harvia itse asiassa, ihan samoja. Että kyllä mä oon omistanut kyllä välillä Berkshireä, mä oon omistanut välillä Microsoftia ja kaiken näköisiä jenkkilappuja. Kyllä mä sieltä paljon katon ja tälläkin hetkellä niin kuin jatkuvasti tutkin. Sehän on tosi makeat yhtiöitä, mutta niin kuin näkyy, niin aika paljon on sellaisia, että ne on Inderesin seurannassa. Että siinä on ehkä tietty kotikenttäetu, pääsee itse näkemään ja haistelemaan sitä johtoa. Toki se on vähän kaksiteräinen miakka, että ihmiset on tosi vakuuttavia, kun heidät näkee kasvotusten. Et mä mietin, joskus voisi olla jopa parempi, ettei niin. Mä ymmärrän, että on sijoittajia, jotka ei halua ikinä keskustella johdon kanssa, kun haluaa tavallaan pitää semmoisen niin kuin hajumuurin siinä. Et se on vähän kaksiteräinen juttu, että saako siitä niin kuin etua siitä, että pääsee iholle vai ei. Mutta tavallaan mä yritän meidän tutkimuksesta hyödyntää. Kaikki noi kuutit ja remedit oli aikoinaan, no nyt ne on taas vihattuja, mutta ne oli supersuosittuja hetki sitten. Mutta silloin kun itse osti ennen pandemiaa niitä, niin ne oli itse asiassa silloin semmoisia aika jengi sylki niiden päälle, että ei tykännyt yhtään. Kuutti aiheutti hirveät riitelyt yli analyytikoiden välillä meidän toimistolla, että kun mä muistan, Mikael oli siinä miten voi olla tuommoisessa tappiollisessa softayhtiössä mukaan tuolla tavalla ja näin. Että ne ei ole yleensä silloin pidettyjä. Tai nyt esim. Harvia mä ostin syksyllä. Harviahan kävi ihan hirveässä kuplassa. Se on hauska esimerkki, että se osaketyyli 10-kertaistui pandemia-aikana. Ja sitten se romahti sen melkein 80%. Jengi alkoi vihaa sitä, että se on ihan konkkakypsä firma, joka käärii vaan kiviä peltiin ja hyvä, ettei oikeuteen mennä haastamaan. Mutta ei se yhtiön laatu ole itse asiassa muuttunut miksikään. Se on vaan sijoittajan niin kuin näkemys siitä yhtiöstä on, niin kuin aluksi meni ihan överiksi. Ja sitten viime syksynä, kun se oli alle 13 €, niin sitten se meni taas niin kuin ihan toiseen suuntaan överiksi. Itse yritän, niin kuin just ehkä aiemminkin tässä läpi, toivottavasti tämä jakson on tullut ilmi, että yrittää ostaa niitä hyviä yhtiöitä silloin, kun niitä saa hirveän halvalla, jolloin niihin ei ole, niin kuin Harvia ei viime syksynä mun mielestä, siinä varmaan odotettiin lähinnä, että ne pistää lapun luukulle ja ne on niin kuin siinä. Eikä se pidä paikkaansa, sehän on huippusaunayhtiö tai spa-alayhtiö, niin ei se pidä, että silloin niihin kannattaa yleensä mennä sit sisään, jos vaan mahdollista. Ja nyt taas istutaan ja venailla. Tämä oli hyvä, että saatiin name-dropattua vähän näitä suomalaisiakin puljuu tänne, koska me yleensä katsotaan vain jenkkifirmoa, niin kiva, että saadaan nyt vähän tätä Suomen näkemystäkin tänne TC-puolelle. Kiitoksia paljon näkemyksestä niin osakemarkkinaan kuin makronkin suhteen. Oli hauska keskustella ja debatoida tässä. Välillä unohdettiin, että Tuomas on tässä vieressä. Mäkin unohdin. Kyllä mä vilkuilen välissä. Kiitos tosi paljon vierailusta. Ei, kiitos kun sain tulla. Tämä oli ihan loistava setti. Todella jytky, tuhti setti. Onneksi mä pääsen editointipöydän ääressä vielä katsoa uudestaan. Meni puolet asioista sillä varmaan ohi, mutta onneksi tämä löytyy totta kai sitten netistä. Meillä on nykyään Spotifyssa. Tiesitkö että meillä on Spotifyssa kanssa nykyään tämä? Muistaakseni. Siellä on videona. Tiesitkö sen? Sitä mä en tiedä. Jep, kannattaa teidänkin ehkä katsoa laittaa Spotify-videot nimenomaan. Se on ihan uusi juttu tullut. Milloin tuli tänä keväänä tai vuoden alusta jotain. Mutta joka tapauksessa muistakaa pistää peukko estalle teidän mielestä hyvä jakso. Mielellään odotetaan näitä vieraita jatkossakin tänään. Niin pistäkää vierasehdotuksia myös kommenttikenttään. Pistäkää kanavaa tilaukseen. Pistäkää itse asiassa myös Inderesin kanavaa tilaukseen. Wernerin omat vartit on siellä. Tämä nyt oli niinku pitkä kuin synti tämä vartti, mikä meillä oli tässä, mutta siellä on Wernerillä omat videot, plus totta kai teidän muutkin sisällöt, mitä teillä on siellä on hyvää kamaa, niin kannattaa pistää Inderesin YouTube-kanava seurantaa. Mut ei kai tässä sitten sen kummempaa. Jätetään tällä kertaa tähän näin ja pillit pussiin ja ninnun, eiks vaan? Toivotellaan vaan hyviä treidejä. Morjesta. Ensi viikko, moro. Lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja. Yes. Tulihan se sinne. Kyllä se piti saada heitettyä vielä.